Ei joo. Mä sain kuulijapalautteen, että mun pitää lakata pyytelemästä anteeksi vlogien tekemisestä, mutta mä ehkä pyytään aina välillä anteeksi näitä vlogien tekemisiä siksi, kun mua itseään harmittaa, kun joku vieras peruuntuu ja sitten alun perin tämä on kuitenkin ollut keskusteluohjelma, ajatus ja sitten tämä vlogi on tullut vähän niin kuin myöhemmin tähän, mutta mä oon saanut niin paljon semmoista niin hyvää ja mieltä palautetta näistä vlogeista, että mä yritän oppia sisäistämään sen, että joidenkin mielestä nämä on ihan yhtä hyvää sisältöä tai kiinnostavaa sisältöä <coughs> ja mun ei tarvitse pyydellä anteeksi sitä, että mä teen vlogeja, niin mä yritän sisäistää sen, mutta tänään piti olla vieras ja se peruntu niin sit mua vähän harmitti. Äh, Mutta mä korvasin sen sillä, että mä kävin juoksemassa ja oli ihan superihanaa. Kevät on tulos ihan täysiä. Ei varmaan mene kauan, niin nähdään ensimmäiset vihreät. Äh, kysymyksiä oli tullut kivasti. Oliko mulla jotain, mitä mä halusin sanoa ennen kuin mä menen kysymyksiin? Äh, melo on tykätty selkeästi tosi paljon. Ja sit tuli munkin mielestä tosi hyvä jakso. Ja se, mikä on lämmittänyt mua kaikista eniten... Joku lähetti mulle Skrinsotin jostain jodellista, jossa oli sanottu, että, että mä en ole ikinä nähnyt meloa tällaisena tai että onpas erilainen melohaastattelu tai jotain. Ja sitten YouTube-kommentteihinkin on tullut jotain, että tyyli melo ei ole koskaan ollut näin rentona tai jotain. Niin siitä tulee tosi hyvä mieli, että musta tuntuu, että mä oon onnistunut luomaan jonkun semmoisen tilan, missä vieras uskaltaa tai osaa tai luonnollisesti on jossain semmoisessa... Niin levollisessa ja rauhallisessa ja rennossa moodissa, niin siitä tulee tosi hyvä mieli, ja siihen mä pyrin. Ää... Hmm. Ei varmaan hirveästi mitään mä sanon sitten, jos tulee mieleen, mutta mä lähden näihin kysymyksiin, kun näitä oli tullut taas hyvin ja oli tosi hyviä kysymyksiä. Ää... No kun mä just tulin juoksemasta, niin mä hoidan nämä juoksukysymykset alta pois. Ää, miten korjata juoksijan polvi? Mm, ei mitään hajua. Ää, mulla, silloin kun mä aloin syksyllä juokseen, niin mun polvi ja särki, ja sitten se meni hassusti silleen, että se meni niinku vuorotelle molempia. Ja sit musta tuntui, että mä vähän niinku vaan juoksin siitä läpi, että mä otin rauhallisemmin vähän aikaa, juoksin niinku silleen, tosi kuunnellen ja jos rupesi sattuu, mä kävelin ja niin edelleen, mutta toi ei varmaan ole mikään yleispätevä strategia, koska joskus siinä voi olla kyse jostain vakavammasta. Mulla niinku kipeyty tästä lumpion yläpuolelta. Ja tota, nyt se on ollut oireeton oikeastaan koko tämän vuoden. Ja viime vuoden loppuvuodenkin. Ja tota, täytyy kyllä isosti koputtaa puuta, kun on ollut niin jotenkin nyt oireetonta tuo juokseminen ja se on ollut tosi ihanaa. Ää, mutta miten korjata juoksijapolvi, niin mene käymään fysioterapeutilla. Ne yleensä osa neuvoa, että mistä on kyse ja mitä pitää tehdä. Ää, missä vaiheessa et enää juostessa miettinyt juoksemista, vaan aloit pääsemään floatilaan? En mä kyllä edelleenkään aina pääse floatillaan tai mihinkään sellaiseen, että kyllä se niinku usein edelleenkin tuntuu sille juoksemiselta ja semmoista, no niin, ja askelta toisen eteen, mutta sitten taas toisaalta alusta asti musta tuntui, että mä kräkkäsin jonkinlaisen floutilan siinä, että mä poistin itseltäni ne vaatimusasiat, että Mun ei tarvi juosta tar jo jo jotain vauhtia tai mun ei tarvi juosta niin jonkun pituisesti tai mun ei tarvi juosta jonkun monta kertaa viikossa tai jotain vaan, että se kaikki lähti siitä, että mä juoksen vaan sillä tavalla niin nopeasti ja niin usein, kun se tuntuu kivalta ja ainoa, milloin väli väliä on se, että se tuntuu kivalta ja tota, sitten mä tein niitä kaikki juttuja, että mä piirsin tyhmiä reittejä kartalle tai mä keksin, että mä meen kattoon tuota paikkaa tai jotain muuta, että mä niinku Musta tuntuu, että mä oon alusta asti räkännyt sen jonkun semmoisen, että tämä on niinku kuntoilu, että, että, se kuntoilu on sivutuote, eikä se pääasia. Ja sitten musta tuntuu, että se on vaikuttanut tosi paljon siihen, että miltä se juoksu tuntuu ja miten mä suhtaudun siihen ja miten mä jaksan sitä ja niin edelleen. Mutta sitten välillä tulee semmoisia ihan niin, kuin ja mulle se flow on oikeastaan... Mm, Joko mä oon niin usein siinä runners high tilassa, että mä enää tunnista sitä tai sitten mä en juuri koe sitä, mutta mä koen semmosia ihania hetkiä, jolloin niin kuin mikään ei tunnu, ettei särjä mihinkään ja niin kuin hengitys, vaikka se olisi niin kuin vähän raskaampaa, niin se silti niinku soljuu ja niin edelleen ja sitten on vaan semmonen niin, niin kuin se juoksu olisi jotain, joka olisi luonnollinen ja niin kuin että se olisi vähän niin kuin se mun tarkoitettu liikkumismuoto, niin semmoisiin mä välillä pääsen. Ja tota, sen mä oon oppinut, että ensimmäiseltä kolmelta kilometrilta ei pidä odottaa mitään, että ensimmäisen kolmen kilometrin aikana ei saa arvioida, että onko tänään kivaa tai meneekö tänään hyvin tai niin edelleen, että se alku on aina niin kuin semmoista hakemista. Mä katsoin tänään, vähän tuota mun juoksuvihkoa, niin mä oon juossut muutamaa kilometriä vaille 750 kilometriä, eli seuraavan linkillä tulee 750 kilometriä täyteen, eli kolme neljännestä tästä mun alunperin määrittävästä tuhannen kilometrin tavoitteesta, ja sitten mä katsoin mun juoksu juostujen lenkkien määrää ja sitä kautta keskiarvoa, niin mun keskilenkki on ollut, tai niin kuin jokainen lenkki on ollut keskiarvoltaan 13 kilometriä. Et siellä Aika paljon pidempiä ja jonkun verran lyhyempiä, mutta et kyllä ne niinku siinä kympinuhujakoilla pääasiassa on. Ja sitten toissa viikon sunnuntaina mä juoksin elämäni pisimmän lenkin, joka oli 32 kilometriä. Ja se oli aika aikamoinen kokemus, ja tota, mutta myös lupaavaa. Ja se Rukan karhukierros, nuts juoksu, johon mä oon vähän niin osittain valmis niin se saattaa siirtyä elokuulle, että katsotaan, pääseekö toukokuussa juokseen vai ei. Sitten oli vielä yksi juoksukysymys, jonka mä hoidan vielä täältä. Hmm. Kehonhuolto. Juokset paljon, miten pidät huolen, ettei tule rasitusvammoja? Yms. Mä en tee tällä hetkellä mitään kehonhuoltoasiaa, mä en venyttele, en ennen, ennen enkä jälkeen lenkin enkä mä tee kuntouttavia liikkeitä, enkä mä tee oikeastaan kuntoillekaan mitään muuta. Köhö. Mutta viime viikon perjantaina mä kävin ystävälläni, joka on fysioterapeutti ja urheiluhirja, Oho, äänet on niin mä kävin sen luona ja se syy, miksi mä kävin, oli se, että sillä 32 kilometrin lenkillä ja sitä edellisellä pisimmällä, eli jos oli jotain 27 plus, mitä mä olin juossut, niin niillä molemmilla viimeisen parin kilometrin aikana tai muutaman kilometrin aikana niin kuin kivun tunnetta alkoi tuntua alaselässä. Ja sitten mä semmoiselta kaveriltani Joonakselta, joka on tämmöinen juoksuihminen, niin siltä mä kysyin ensin, että, että se on mennyt liikaa etuketjulle tai jotain. Bla bla, jotain fysioasioita, mutta että se, niin kuin että mun perse on tippunut taakse ja mun keskivartalopaketti ei ole kasassa ja niin edelleen, niin sitten mä oon sieltä löytänyt nyt, kun mä oon saanut askellusta korjattua, kanta-askeleista päkiä askeleelle, niin nyt tällä hetkellä kun mä juoksen, niin mä kuuntelen sitä, että <coughs> pidänkö mä niin kuin mun reiden ja alavatsan välisen etäisyyden mahdollisimman pitkänä. Seis mä niin ryhdikkäänä ja pitkänä ja sitten et, tu, niinku, semmoinen tuntuma niin kuin päälaelta vedettäisiin narusta ylöspäin ja sitten vähän rintakehä auki ja lapojen välisten lihaisten, a, lihasten aktivointi, niin mulla on niin tällaisia cues, niinku tällaisia juttuja, joihin mä palaan tasaisesti, että mä tsekkaan, että onko mun juoksuasento näiden tavoitteiden mukainen, niin sitten mä kävin Tuukalla mun tällä fysioterapeuttiystävällä niin kuin puhumassa tästä, että hei, että minkälaisia niin kuin kehonhuoltoasioita mä voin löytää näiden tueksi, ettei se alaselkä kipeytyisi, niin sitten se antoi mulle muutamia kuminauhaliikkeitä ja mä ostin semmoisen <coughs> lyhyen jumppakuminauhan, jonka voi laittaa jalkoja ympärille ja tehdä tiettyjä asioita, niin mä en ole vielä tehnyt niitä, koska mä oon ollut tällä viikolla työmatkalla ja sitten mun pitää löytää niinku se rutiini, että teenkö mä sen ennen vai jälkeen juoksemista ja niin edelleen, niin mä oon vähän niinku menossa sinne kehohuoltoasiaan, mutta siinä on niinku jotain kylkilankkuu ja jotain semmoisia niinku askel -asioita, että tuki alkaa maassa ja tosi kuminauha ja sitten mä sillä toisella jalalla niinku piirrän kelloa siihen jalan ympärille ja jotain tällaisia. Mutta mä oon menossa niitä kohti, ja jos mä en olisi juossut noita pidempiä lenkkejä, niin mä en olisi vielä ehkä kokenut tarvetta tai mulla ei olisi herännyt ajatusta siihen, että mä haluan tehdä jotain. Et se on tullut vasta ja ainoastaan niillä niin pitkillä lenkillä, että noilla alle sanotaan alle 20 kilometrin lenkeillä, niin kaikki tuntuu toistaiseksi toimivan tosi hyvin. Ja mulla on ollut vähän semmoinen niin luolamiesajatus tässä, että ihmiseläin on juossut aina eikä muutkaan eläimet tee niin kuin lihashuoltoa, että jos mä kuuntelen kehoa ja teen rauhallisesti niin kohti sitä liikettä, että niin mä kuuntelen koko ajan kehoa niin ja en lähde revittämään mitään asioita liian nopeasti ja niin rakennan rauhallisesti, niin sen kehon mun logiikan mukaan pitäisi niin sopeutua siihen toimintaan. Ja joo, mä ymmärrän vasta argumentit siitä, että ihmisestä on tullut istuva eläin ja ihminen ei touhua kehollaan niin paljon ja niin edelleen että ei voi verrata esimerkiksi entisaikoja ihmiseen samalla lailla tai ei voi verrata muihin eläimiin samalla lailla, mutta ihminen tuntuu kuitenkin, tai eläimet yleensä tuntuu olevan aika resiliantteja ja niinku sopeutumiskykyisiä ja niin edelleen, että kyllä mä silti vähän niinku haluan uskoa siihen kehon kykyyn sopeutua uusiin asioihin, jos mä vaan kuuntelen sitä kehoa. Ja toistaiseksi se on palkinnut. Ja mm, ehkä se avain on ollut siinä niin kuin rauhallisesti al aloittamisessa ja sellaisessa. Ja, tota, mm. Mä teen kehohuoltoa sitä myötä, kun mä sitten tarvin, mutta toistaiseksi nyt kun mä oon juossut melkein niin kuin joka päivä tai joka toinen päivä vähintään, niin sitten ei mun keho oikein enää edes kipeydy. Että sitten, jos on seuraavana päivänä niin kuin jäykkyyttä kehossa tai jotain lihassärkyä, niin lähtee juokseen, niin sitten ne lähtee pois. Okei, juoksuasiat käsitelty. Pidän juoksemisesta nyt varsinkin, kun voi juosta shortseissa. Ja hmm. juoksu on mulle tosi tärkeä mielenterveydenhoito myös. Ähm. Viehättävimpiä piirteitä ihmisessä. Hmm. Hyvä kysymys, Ö, tai siis kiinnostava tai vaikea kysymys, koska mä oon ehkä vähän opettanut itselleni ajattelemaan, että ei mulla ole mitään niin kuin yhdistäviä tekijöitä. Ö, Tämä ei vastaa suoraan kysymykseen, mutta mä tiedän jotain epäviehättäviä piirteitä ihmisessä. Ö, anteeksi pyytelevä olemus tai semmoinen... Niin Itseään vähättelevä olemus on usein epäviehättävää ja kaikista mitä mä keksin sanoa viehättäviksi tai epäviehättäviksi piirteiksi niin niistä on olemassa päinvastaisia poikkeuksia. mutta usein niin kuin itseään anteeksi pyytelevä olemus on epäviehättävää ja Tämä liittyy niinku, kommunikaatioon ja tämä liittyy myös niinku, seksuaalisuuteen ja seksiin ja erotiikkaan niin passiivisuus tai semmoinen flegmaattisuus tai niinku, täysreaktiivisuus on usein tosi epävieh, epäviehättävää, että niinku, seksikkyys tai erottisuus tai semmoinen. Niinku, kiehtovuus tai kiehtovuus, niin se kyllä tulee siitä, että se on niinku molemmin puolista ja niinku proaktiivista molemmin puolin. Mutta viehättäviä piirteitä, mm, kujeilevuus tai semmoinen niin kiusoittelevuus on usein tosi viehättävää, se, niin semmoinen niin paljastaa jonkun semmoisen leikkisyyden ja sellaisen ei liian vakavasti ottamisen, niin se on kyllä usein, tosi viehättävää, Öm. vahva sisäinen maailma tai semmoinen, niinku, että ihmisen läsnäolosta tai olemisesta, ja nämä, vaikka mä äsken mainitsin noita niinku, erotiikkaan tai seksuaalisuuteen liittyviä asioita, niin mä yritän miettiä viehättävyysasioita silleen niin kuin yle, ei välttämättä missään, niin kuin, joo totta kai ne pätee myös jossain niin erotisromanttisessa niin vorteksissa myös, mutta mä yritän miettiä niin kuin ihmis ihmisyydessä yleensä, niin on vahva sisäinen maailma, joka jotenkin niin kuin tihkuu ihmisen olemuksesta ulos tai että ihmisen läsnäolossa jotenkin paistaa sellainen, että se ei saa kerrottua, tai sen ei ole edes mahdollista kertoa kaikkea, mitä sisällä on, että siellä on niin, kuin niin paljon jotenkin sitä semmoista sisäistä maailmaa, että tietää, että sieltä ei voi edes kaikki tulla ulos, niin se on tosi viehättävää. Ähm. Epäkonventionaalisuus on kyllä tosi usein viehättävää, se, että ihminen niin kuin millä tahansa tavalla se toteuttaakaan sitä, mutta että se niin kuin jotenkin kulkee tai toimii omien niin kuin tanssii oman pillin mukaan, että tekee asioita, jotka ei ole selkeästi inspiroitunut jostain odotuksista tai esimerkkeistä tai malleista, vaan sille jotenkin se ihmisen oma henkilökohtainen sielun sointi tulee jotenkin rivien välistä ulos, niin se on tosi viehättävää. Ja mun mielestä on hmm. hmm. Vahva niin kuin henkilökohtainen estetiikka on myös. Että jos ihmisellä on sellainen meininki, olisit kyse jostain pukeutumisesta tai vaikka Instagram-storeista tai jostain, mutta että niin kuin mikä tahansa, minkä millä tavoilla ihmisen estetiikka tulee ulos, tai esteettinen maailmankuva, niin jos se on tunnistettavaa, jos se on niin kuin omanlaista, niin sillä on paljon vähemmän merkitystä, minkälaista se on, kuin sillä, että onko se niin kuin omanlaista, onko se persoonallista, onko se... Niin kuin Singulaarista, Ei me, niin kuin, varmaan kukaan onnistu tekemään mitään singulaaria, me ollaan kaikki niin kuin, jotenkin inspiroituneita ja niin kuin, tietoisesti ja tiedostamatta niin kuin, tullaan vaikuttuneeksi ja meihin vaikuttaa muiden ihmisten ja esimerkkien ja niin kuin, nähtävissä olevien mallien toiminta, mutta että sitten semmoinen, niin että kun ajan kanssa ihmisen toimintaa alkaa syntyä joku semmoinen niin esteettinen viitekehys, joka voi liittää siihen ihmiseen niin... Hmm. Et ehkä tämä niin voi kääntää niin, että monesti ei niin kuin yleistä tai edes omaa niin kuin jotain kauneuden kuvaa täysin vastaava oman näköinen tyyppi on luultavasti viehättävämpi kuin jotenkin tosi onnistuneesti jonkun yleisen kauneusihanteen toteuttava tyyppi, if it makes any sense. Niin joo, kyllä semmoinen oma äänisyys on tosi viehättävää. Mm. Jos mä keksin tästä jotain, niin sitten mä palaan tähän. Mutta on hyvä kysymys, koska mä en ehkä oo hirveästi miettinyt sitä, että mikä on mun mielestä viehättävää. Että se on ehkä vain jotenkin intuitiivinen, magneetin lailla toimiva asia. Mikä on joku asiakautta quote, jota ihmiset sanovat, mikä on sun mielestä bullshittia? Tästä tulee varmaan muitakin esimerkkejä, mutta tänä aamuna lenkillä, mä olin eilen illalla, toi kysymys oli tullut jo eilen illalla ja se oli jäänyt mun mieleen, niin sitten lenkillä mä tajusin, että haa, se on sellainen, joka mua tökkii tosi usein. Ja se, mikä tökkii mua tosi usein on, kun ihmiset käyttää lausetta, joka on suunnilleen muodossa, mikä vittu ihmisiä vaivaa tai mikä ihmisiä vaivaa. Ja se, miten se toimii, on se, että otetaan esimerkiksi, Valokuvan roskiksesta, jonka vieressä on öö, noita kasvomaskeja ja sitten kirjoitetaan, mikä ihmisiä vaivaa, tai otetaan joku misogynistinen lainaus jostain ja sitten laitetaan, mikä ihmisiä vaivaa, tai mikä tahansa esimerkki. Otetaan esimerkkejä ihmisten huonosta toiminnasta ja kysytään, mikä ihmisiä vaivaa. Ei ihmisiä, mikä vaivaa. Suurin osa ihmisistä on tosi hyviä tyyppejä ja laittaa niiden kasvomaskit roskiin ja ää, ei ole niinku, kusipäitä ja niin edelleen. ja niinku et jos roskiksen vieressä on kasvomaskeja, niin on todennäköisempää, että lokki on käynyt yön aikana repimässä ne pois tai että roskissa on ollut täynnä ja tuuli on puhaltanut ulos, kuin se, että ihminen on vaan kävellyt ja heittänyt sen takia, kun joku vittu sitä vaivaa, niin se on vaan heittänyt sen kasvomaskin siihen roskikseen viereen. Se on huomattavasti epätodennäköisempää. Ja se, mikä ihmisiä vaivaa, lausemuoto, on mun mielestä semmoinen niin kuin loputtomasti palkitseva työkalu sellaiseen niin kuin nihilismiin ja pessimismiin ja kyynisyyteen, jolla voi aina todistaa loputtomasti, että ihmiset on perseestä, että voi etsiä rajattomasti esimerkkejä ihmisten huomannosta käytöksestä ja liittää sen semmoiseen kokonaisnarratiiviin, että ihminen on tämmöinen eläin ja ihmistä vaivaa joku vittu. Ja... Sitten jos katsotaan niin kuin ihmisten ilkeitä ja pahoja ja kusipäisiä ja niin kuin silleen satuttavia tekoja, niin oikea vastaus siihen, että mikäs vittu ihmisiä vaivaa, niin niissä tilanteissa suurin osa tai niin kuin isoin mun kokemuksen mukaan isoin yksittäinen selitys, että mikä ihmisiä vaivaa, on hätä tai pelko. Joku tai mielenterveysongelmat, niin kuin jotkut superinhimilliset taakat, mitä ihmisillä on kannettavanaan. Jotka purkautuu monin tavoin perseisenä toimintana. Ja myös siinä, mikä vittu ihmisiä vaivaa kysymyksessä on, niin kuin siinä on sisäänrakennettu se semmoinen niin jonkinlainen semmoinen vähän niin kuin ylemyyden tunne siitä, että mä en ikinä heittäisi kasvomaskia roskiksen viereen. Ja silti me saatetaan olla perjantaina silleen silloin kun voidaan olla ulkona bailaamassa ja sit jos dokataan ja saattaa olla silleen niin ku, lauletaan jotain kajakoota ja sitten silleen niin ku, leikkisästi heitetään jotku hotdogin paperit ää, niin ku, vaan silleen kadulle ja tanssahdellaan pois, niin Joo, mä en halua puolustella sitä, että niin kuin roskaaminen on aina tyhmää ja roskat aina roskiin, mutta ihmiselämä on niin paljon monitahoisempaa ja monimuotoisempaa ja siinä on niin paljon niin kerroksia ja tasoja ja vaiheita ja kohtauksia ja kaikkea, että about kaikille ihmisen toiminnalle, lähes kaikille ihmisen toiminnalle on löydettävissä niin kuin myös inhimillinen tarina. joka on niinku ymmärrettävä tai sympatisoitava tai jollakin tavalla niinku lämmittävä selitys ihmisten paskalle tai niinku virheelliselle tai jotenkin satuttavalle toiminnalle. Niin semmoinen niinku huolenpitoa tai hellyyttä tai välittämistä synnyttävä selitys kuin se, mikä vittu ihmisiä vaivaa. Niinku se, mikä vittu ihmisiä vaivaa kysymys sisältää semmoisen ajatuksen, että täällä maailmassa on vaan... Niin kuin, että täällä on sairaasti ihmisiä, jotka vaan haluaa tehdä mun elämästä ärsyttävämpää. Ja niin kuin ehkä se ydinajatus tai ydinongelma mulle on siinä, että kun jokaista ihmisen huonoa toimintaa kohti on kymmenen hyvää toimintaa, jotka jää huomaamatta, ja sata neutraalia toimintaa. Ja se niin kuin vaikka se roska siinä kadulla, niin siihen on helppo, niin se on niinku helppo huomata, ja siitä, siihen on helppo rakentaa narratiivi jotenkin ihmiselämän paskuudesta, mutta ne kymmenen edellistä ihmistä, jotka nosti jonkun roskan maasta nähdessään se laitto pois, niin se, siitä ei ole mitään todistusaineistoa. Ja niistä sadasta ihmisestä, jotka laittoivat omat roskansa roskiin ja varmistivat, ettei ne tartu sieltä tuulen mukaan, niin siitäkään ei ole mitään todistusaineistoa. Ainoastaan siitä roskasta kadulla on todistusaineisto. Ja jos haluaa, niin sen varaan voi kyllä rakentaa käsityksen siitä, että ihmiset on jotenkin perseestä ja niitä vaivaa joku vittu. Ja tämä ei suoraan vastaa tuohon kysymykseen niin kuin väittämästä tai jostain kuoutista, joka mua ärsyttää, mutta viime aikoina mua on ärsyttänyt tosi paljon. Ja tämä ei ole heittereiden tai negatiivissävyisten ihmisten ongelma, vaan tämä on mun henkilökohtainen ongelma. Että mä ja tämä ei ole ehkä uusi asia, mä vaan löytänyt siihen ehkä joku uuden analyyttisen kulman, että mä huomaan sen paremmin, mutta että mun päässä on semmoinen niin haitteri-narratiivi, jonka mä koen, että mä oon oppinut internetistä lukemalla ihmisten semmoista niin heittaus- ja dissauskulttuuria, että mikä tahansa, mikä mua inspiroi tai mistä mä innostun tai mitä tahansa, mitä mä teen tai näen tai näen toisten ihmisten innostuvan tai inspiroituvan tai muuta, niin mun aivoissa on semmoinen niinku heitterifiltteri, joka dissaa kaikkea sitä. Esi- hyvä esimerkki, kun vuoden lopussa tulee noin Spotify-soittolistat. Ja sitten ihmiset jakaa niinku omia vuoden aikana kuunneltuja biisilistojaan. Niin sitten jotkut kokee tehtäväkseen kertoa Instagramissa tai missä tahansa, että ketään ei kiinnosta ne soittolistat. Fuck you. Tosi monia kiinnostaa. Jos sua ei kiinnosta, niin se ei tarkoita sitä, että ketään ei kiinnosta. Ja niin kuin toi Spotify-soittolista on vaan yksi esimerkki, siellä on niin kuin mikä tahansa melkein niin kuin meemiytyvä asia tai joku semmoinen niin kollektiivinen juttu, mikä, vaikka joku tämmöinen niin internet-juttu, että jos näet tämän, niin jaa viisi random notesia sun notes-applikaatiosta tai viisi screenshottia tai mitä tahansa, niin aina kun joku tämmöinen tulee, niin joku kokee tehtäväkseen kertoa, että ketään ei kiinnosta nämä. Selkeästi kiinnostaa, koska ihmiset haluaa tehdä niitä ja sitten kun ne... Luultavasti ne tekee ne itse siksi, että ne on inspiroitunut jonkun muun tekemistä tällaisista asioista. Ja ehkä tämä on niinku joku semmoinen, että niinku toi heittauskulttuuri tai se semmoinen niinku kyyninen asioiden dissaamismeininki, niin se on vaan niin helppoa ja laiskaa että Sitä voi ikuisesti istua siellä omassa nurkassaan ja kiukutella kaikkien muiden hauskanpidosta ja yrittää pilata muiden riemua kertomalla, että ketään ei kiinnosta ja niin edelleen. Mulla on ollut itsellä Instastorissa nyt viime aikoina, niin muutama viime kuukauden aikana niitä semmoisia, anonyymi tunnustuslaatikko juttuja. Itse asiassa nyt on tullut varmaan neljä viikkoa täyteen, mä voin tehdä se uudelleen. Mutta mä oon laittanut semmoisen anonyymi tunnustuslaatikko, että tänne voi kertoa. Mä löysin sen jostain, se oli joku internetmeemi, mä kopioin sen joltain. Mutta sitten ihmiset on jotenkin digannut siitä tosi paljon ja niitä on tullut tosi paljon, että Instastoria ei voi tehdä yhden vuorokauden aikana kuin sata, niin mä oon joutunut jättämään julkaisematta kamaa, että mä oon saanut ne kaikki sata niin tunnustusta julkaistua ja ne löytyy mun Insta, IG-profiilin sieltä niin kuin story highlightsista ne aikaisemmat tunnustukset, mutta viimeksi kun oli se boksi, niin joku oli laittanut sinne tunnustuslaatikkoon, että mua ei kiinnosta nämä tunnustukset yhtään, ja aina kun nämä tulee, niin mä skippaan nämä nopeasti, ja sitten se oli kirjoittanut vielä sorry. Ja mä jäin miettimään sitä tosi paljon, että keltä sä pyydät anteeksi, että jos et sä sanois sitä ääneen, niin kukaan ei tietäisi, että sua ei kiinnosta. Ja jos kukaan ei tietäisi, että sua ei kiinnosta, niin sulla ei olisi lainkaan syytä pyytää anteeksi keltään, saatis sitten, eihän sulla muutenkaan ole, eihän, se, eihän, sulla, eihän kellään ole velvollisuutta tykätä niistä asioista tai mistään asioista internetissä, mutta että mikä on se lisäarvo mihinkään ilmiöön tai keskusteluun, jos ihminen tulee kertomaan, että häntä ei henkilökohtaisesti kiinnosta. Ja on niin paljon semmoista internetkulttuuria, jossa identifioidutaan sitä kautta, että kerrotaan asioita, mistä ei tykätä. Ja tämä pätee myös politiikkaan tällä hetkellä tosi paljon. Että on tosi paljon poliittista toimintaa, jossa kokoomuspolitiikot perustaa koko toimintansa sille, että ne kertoo, mikä vasemmistossa on perseestä. Ja on vasemmistopolitiikkoja, jotka perustaa koko toimintansa sille, että ne kertoo, mikä kokoomuksessa tai perussuomalaisissa on perseestä. Ja niin kuin, että se identifiointi tapahtuu niin kuin sellaisen antiasetelman kautta, että mä olen sellainen tyyppi, joka on näitä asioita vastaan. Ja mikähän oli just vähän aikaa sitten, mä osallistuin johonkin meemiin tai johonkin, ja sitten joku laittoi mulle viestin, että vittu tääkin, että, niin kuin, että voisiko ihmiset lopettaa. Ja sanoin, että hei, tähän on hyvin helppo lääke, että kun ei mene internettiin, niin ei tarvitse kärsiä tästä. Tai se, että, että jotkut ihmiset, minäkin joskus, ju, niin kuin kertoo jostain omista niin kuin urheilujutuistaan, niin jotkut kokee tehtäväkseen niin kuin kertoa, että ketään ei kiinnosta sun juoksukartta. Fuck you, jotain muuta kiinnostaa. Ei se ole sulta pois. Ja sitten tämä vielä tämä, mikä vittu ihmisiä vaivaa, niin tämä on vähän niin kuin tähän liittyvä, on vielä yksi semmoinen asia, Ihanaa, että niin tällä kysymyksellä mut saatiin tälleen ärtyneeksi, mikä on joku asia kautta quote ja ihmiset sanovat, mikä on sun mielestä bullshitti, eihän se bullshitti olemisen pitäisi niin kuin periaatteessa riittää tai tarkoittaa sitä, että mun pitäisi olla ärtynyt, mutta selkeästi mä är, är, är ärtyynnyn näistä asioista, kun mä mietin, että mikä on mun mielestä bullshitti, mutta yksi asia, mikä on vielä mun mielestä bullshitti on se, että ihmiset tekee sellaista, että ne tekee lauseita, joka menee näin, että ensin ihmiset valittaa asiasta A, mutta sitten toimivat toisella tavalla tilanteessa B. Tai ensin ihmiset valittavat asiasta B, A, mutta sitten heille on OK asia B, tyyppisesti. Ja 99,2 prosenttia niistä tilanteista, kun näissä lauseita, nä, näitä lauseita, näitä lau, tällaista lausenrakennetta käytetään, niin on otettu kahdesta eri ihmisryhmästä ne esimerkit. On otettu ensin anonyymi internetkeskustelu X, jossa ihmiset valittaa jostakin tietystä asiasta, ja sitten otettu myöhemmin anonyymi internetkeskustelu Y, ja sitten laitettu ne kaksi keskustelua samaan kulhoon, ja otettu se jonkinlaisena todisteena ihmisten ajattelun tai maailmankuvan epäloogisuudesta, tai että Internetissä valittavat ihmiset on joku yksi tasainen ihmisryhmä, josta voidaan sanoa, että hei, ensin te valititte tästä asiasta, niin miksi te ette valita tästä asiasta, tai te valititte tästä asiasta, niin miten tämä asia on teille ok, ja niin edelleen. Niin tämä on yksi mun mielestä näitä nihilismin ja niin ihmiskyynisyyden työkaluja, joka on loputon. Et siinä ei vaan niinku voi hävitä, että sitä voi ikuisesti todistaa itselleen, kuinka perseestä ihmiset on, kun internetistä ihmisten mielipiteitä ja poimii niistä sellaisia, niin tekee niistä jonkun semmoisen itselleen vihattavan yhden ihmisen, niin kuvitellun sellaisen niinku ihmispaskiaisen, ja sitten siitä voi tehdä sitä narratiivia. Ja se on myös sellainen, mikä on mun mielestä bullshittia. Mutta sitten, mm, mikä joku asiakkaat on quote, jota ihmiset sanovat, mikä on sun mielestä bullshittia? Mm, kaikki on susta itsestäkin että voit tehdä mitä haluat, on bullshittia. Sitä sanovat ihmiset, jotka ei näe toisten ihmisten rajoitteita tai lähtökohtaisia vaikeuksia tai tilanteita tai mahdottomuuksia tai niin edelleen. Mm. Mä oon ajatellut asiaa niin, että et kaikki ei ole mahdollista. Kaikki ei todellakaan ole mahdollista, mutta maailma on täynnä niinku maailmassa on rajattomasti mahdollisuuksia. Niin. Kaikki ei ole mahdollista, mutta maailmassa on rajattomasti mahdollisuuksia. Tähän mä uskon. Mm. Anteeksi Anto kautta, miten käsittelit mahdollista vihaa, kun jouduit luovuttaa oikeusjutun kanssa? Mm. Mulla on ollut vähän sellainen juttu, jota mä oon joskus yrittänyt myös selvittää terapiassa, että onko se niinku ongelma tai pitäisikö siitä olla huolissaan tai onko se joku niinku feelu, mutta mä en oikein tunne vihaa. Äsken mä turhaannuin ja ärsyinnyin, mutta otetaan vaikka esimerkki toi oikeusjuttu, johon tässä kysyjä viittaa, niin siinä mua kohtaan tehtiin tosi väärin ja se aiheutti mulle on ehkä väärin sanoa suunnattu. Mun omassa vesilasissa niin se aiheutti mulle suunnattomasti kärsimystä ja ahdistusta. Se aiheutti mulle tosi vakavia taloudellisia ongelmia. Se vaikeutti, aiheutti mulle tosi, tosi vaikeaa ahdistusta. Se teki mulle tosi, tosi vaikean elämäntilanteen mutta missään vaiheessa, vaikka siinä oli selkeät ihmiset, jotka teki paskasti mulle, niin mä en kokenut vihaa niitä ihmisiä kohtaan. Ennen kuin mä pääsin viha-aiheeseen, mun aivot selitti mulle niiden ihmisten toiminnasta, ihmisten, niinku inhimillisiä versioita, että se ihminen ei voinut tehdä mitään, että sen komennot tuli yläpuolelta ja se ei voinut taistella niitä komentoja vastaan ja se häti niin kuin panikoitu ja hoiti sen tilanteen sen takia huonosti ja... Ää, se tilanne meni monimutkaiseksi heidän päässä ja sen takia se ei niin kuin kommunikoinut mulle, että se itse häkeltyi ja meni niin kuin vaikeaan tilanteeseen tai että se oli sille vaikea ammatillinen paikka tai jotain muuta. Niin Mun mieli toimii jotenkin sillä tavalla, että se selittää ihmisten toiminnan joksikin ymmärrettäväksi inhimilliseksi tarinaksi ja selittää siihen jonkun ja sitten se poistaa multa oikeuden kokea vihan tunnetta sitä ihmisten toimintaa kohtaan ja mä tiedän, että vihassa ei ole kyse siitä. Mutta jostain tällaisista prosesseista johtuen silti mä en oikein osaa tuntea vihantunnetta ja mä en oikein osaa myöskään olla vihainen tai mä en oikein osaa suuttua. Ja siellä voi olla jotain asioita, missä se voi olla niinku haitallinen psykologinen toimintamalli tai sitten voi olla mun jollekin... Oman arvon tunnolle tai myös jollekin itsereflektioasioille. Siitä voi olla niinku ongelmaa ja haittaa, mutta ne ei tuu kovin näkyväksi. Olen yrittänyt myös jossain vaiheessa terapiassa selvittää sitä, että onko se ok tai että pitääkö olla huolissaan ja niin edelleen. Mutta että viha ei ole mulle kovin tuttu tunne. Ja mä luulen, että siihen liittyy myös semmoinen niin itsetuntokysymys, että mä ajattelen, että mä oon niin jossain syvällä mä ajattelen, että mä oon niin paska jätkä, että mulla ei ole oikeutta kokea vihaa kenenkään muun toimintaa kohtaan. Että mitä tahansa joku toinen tekee mulle, niin mä saattaisin itse tehdä sen saman virheen tai jotain tällaista, niin sitten mä en niin kuin, oikein saa vihasta kiinni. Niin, ja sitten toi oli niin kuin liitetty tuossa anteeksi antoon. Hmm. Ehkä mä oon opettanut jotenkin itselleni sillä tavalla, tai maailma on opettanut minulle tai joku lestadiolaisuus tai joku sellainen, että, että mitä tahansa joku ihminen tekee mulle, niin luultavasti mä oon jollakin tavalla ansainnut sen, niin ei tässä ole kyse siitä, että annanko mä anteeksi vai en, vaan mun pitää jotenkin niinku soimata itseäni siitä, että niinku, mä oon tehnyt jotenkin väärin, ja sitten sen takia se ihminen toimii paskasti mua kohtaan, niin ei tässä niinku mun anteeksi annosta ole kyse. Tai joku tollainen niinku, monimutkainen psykologinen kehikko. Mutta... Hmm. Mä en osaa olla vihanen, En mä ehkä osaa hirveästi olla katkerakaan, mutta sitten mä ehkä osaan sulkea vaan asioita pois. Että jos mä huomaan, että joku asia ei ole mun käsissä, että joku ihminen ei pidä musta tai joku ihminen niin kuin tuntuu haluavan niin kuin aiheuttaa mulle jotenkin negatiivisia tuntemuksia tai jotain ahdistusta tai jotain, niin sitten mä osaan ehkä vaan päästä siitä irti. Ja niin kuin, en aina, on tässä tullut vietettyä aikaa myös ihan tarpeettomasti niin kuin jossain alhossa sen takia, että joku ihminen tuntuu haluavan mulle jotenkin ikäviä tunteita, niin sitten mä niin kuin ryven siinä, että miksi, miksi ja niin kuin sitä, mutta mm, ehkä mä en kuitenkaan jää katkeraksi, mä kuitenkin sitten jätän sen tai niin kuin laitan sen jotenkin sitten niin kuin jonnekin lokeroon, mutta joo. Niin mä en oikein tiedä, miten mä käsittelen mahdollista vihaa, koska joko mä en tunne sitä tai sit mä en tunnista sitä ja molemmat on mahdollisia. Ää, vuorikiipeily turistibisneksenä ja tästä johtuvat kuolemat. Ää, turistibisnekseen liittyen niin erämaamatkailuun ja etäisiin paikkoihin ja vuoriin ja kaikkeen sellaiseen, mikä mua itse henkilökohtaisesti kiinnostaa, niin mä toivoisin, että me mentäisiin turistitoiminnassa tai matkailutoiminnassa tai seikkailutoiminnassa poispäin, keskittymistä ja turistibisneksestä. Ja maapallossahan on vitusti tilaa. Jostain retkeilystä tai erämaamatkailusta tai jostain maisemien katsomisesta tulee ongelma vasta sitten, kun ihmiset kerääntyvät samoihin paikkoihin suurin ihmisjoukoin. Ja sitten jotkut semmoiset niin tosi kauniit ja karut. Mä oon nähnyt jotain kuvia jostain Norjan upeista vuorista, jonne on niin kuin silleen, semi-helppo päästä, niin sitten sinne syntyy semmoiset niin valtavat niin pathway-highwayt, että siellä kulkee niin paljon ihmisiä, että sinne tulee tosi tosi syvät niinku ja niin, niin edelleen. Sitten oon kuullut, että jossain Jenkeissä, jossain niin HC-maisemissa, jossain niin kuin, vuorimestoissa niiden polkujen varrella on niin yhtäkkiä saattaa olla joku Coca-Cola-automaatti, niin mä haluaisin mennä poispäin siitä, ei sillä, kyllä luultavasti, mm, ehkä me ei voida välttää sitä, ja mä en tiedä, onko se myöskään toisaalta välttämättä loppujen lopuksi ongelma, mutta ehkä me ei voida välttää sitä, että jotkut upeat paikat, jotka on verrattain hyvin saavutettavissa, niin tulee olemaan silleen ihmisten, niin kuin niihin tulee jäämään ihmisten kuluman jälkiä. Ja ehkä se nyt on ok, että joihinkin paikkoihin tulee ihmisten kuluman jälkiä. Kyllähän muutkin eläimet tekee polkuja ja jättää jälkiä ympäristöön. Se on ihan ehkä jossain määrin ok. Mutta niille ihmisille, joita kiinnostaa vuoret tai erämaa tai etäiset maisemat tai niinku Antikaupunki, niin mä toivoisin, että me mentäisiin koko ajan enemmän ja enemmän sitä, että me mentäisiin itseohjattuun matkustamiseen ja itseohjattuun seikkailuun ja poispäin siitä niinku keskittymistä ja valmiista poluista ja sellaisista asioista, ja me mentäisiin enemmän ja enemmän sinne, missä kukaan ei ole, tyyppisesti. Niin tämä on niinku isona asiana tähän, mutta sitten. Jenkeistä voi ostaa 50 000 dollarilla paketin, jolla sä pääset Mount Everestille ja sitten siihen liittyy joku kuntokuuri, että se puoli vuotta tai vuoden se sä valmistaudut he, niin kuin fyysisesti siihen, että teet joku kuntoohjelman. Ja sitten sut vähän niin kuin, talutetaan sinne Mount Everestille ja sitten siinä on serpat ja sitten siinä on niin kuin, tavarankantajat ja sitten sä voit sanoa, että mä oon käynyt maailman korkeammalla vuorella. Ja sitten ongelma tulee siinä kohtaa, kun ollaan 300 metrin päästä Mount Everestin huipulta, ja sitten sun voimat ei ihan riitäkään, ja sää on huono, ja sitten Sherpa sanoi, että hei, että sä pääset ylös asti, mutta sä et luultavasti pääse alas, että sun voimat ei riitä, ja tämä sää on tosi huono, ja sitten se ihminen sanoi, että ei, minä olen maksanut 50 000 dollaria tästä, ja minä olen tehnyt kovasti töitä, ja minä haluan päästä vuoren huipulle, minä haluan päästä kertomaan ihmisille, että minä olen käynyt Mount Everestin huipulla, ja se kieltäytyy uskomasta ja se kieltäytyy, sen ylpeys ei anna, maho, niin anna tilaa kääntyä sille takaisin ja näissä tilanteissa on käynyt nyt enemmän kuin liian monta kertaa niin, että se ihminen on itsepintaisesti sille esitetyistä varoituksista huolimatta vaatinut hänelle luvattua oikeutta päästä maailman korkeimman vuoren huipulle ja sitten palumatkalla sen voimat ei ole riittänyt tai sää on, käynyt paljon, niin kuin, sää on käynyt liian pahaksi ja sitten se ihminen on kuollut ja se sherpa joka on niin kuin, sitoutunut ää, va, niin kuin, valvomaan ja auttamaan tämän ihmisen niin kuin, matkaa niin on kuollut siinä myös ja, tota, en mä tiedä, mustakin se ihan hyvä, jos Mount Everest suljettaisiin turismilta joksikin pariksi kymmeneksi vuodeksi, ja sitten ne ihmiset, jotka osaa kiivetä sinne itsekseen, niin saisi kiivetä sinne, mutta että sinne ei tehtäisi mitään järjestettyjä matkoja. Ja mulle kävi itselle jotenkin tosi selväksi tosi nopeasti silloin, kun mä innostuin vuorista muutama vuosi sitten ja aloitin tämän niin kuin selkeästi hitaan, mutta että kuitenkin matkani kohti vuoria, niin Mulle kävi tosi selväksi, että okei, mä en, niin kuin, mun ei tarvitse mä en halua mennä Mount Everestille eikä mun välttää, että tarvi mennä mihinkään muuallekaan niin silleen sankarivuorille, että mulle se niin antikaupunki tai anti-ihmisten rakentama infrastruktuuri tuntuu olevan se juttu ja sitä, sinne mä pääsen niin kuin, matalemmilla tai vähemmän tunnetuimmilla vuorilla ja itse asiassa se niin jollain... Uh, erämaa vuorilla mä pääsen sitä kohti tai sitä kokemusta kohti paremmin kuin jollain korkeilla vuorilla. Ja sitten niin kuin jostain Mount Everestistä välillä tulee niin kuin ihan kauheita kuvia, kun jengi haluaa jokainen laittaa. Ei jokainen halua. Nyt mä syyllistyn itse siihen, että ihmiset, mikä vittu ihmisiä vaivaa, mutta tosi monet haluaa laittaa niitä muoviviiri onnen kantamoinen asioita sinne vuorille ja muuten. Ja sitten siellä on sitä niin roskaa ihan sairaasti ja... Tai okei, okay. Ei tää, mä yritän olla sanomatta tätä niin, että kun tämä olisi moraalinen argumentti, että eihän muilla ihmisillä tarvi olla sama motiivi haluta vuorille kuin mulla. on Kun mulle se on niinku se eristyneisyys ja öö, ei-ihmisten jäljet ja muuta, niin sitten jos mä ajattelen, että mä menisin Mount Everestin huipulle jossain jonossa, jossa on 120 ihmistä samanköyden varassa, niin kuin kävelemässä jonossa sinne ja vuorotella, jokainen saa käydä ottamassa itsestään kuvaa, niin se ei niin kuin toteuttaisi mitään niitä asioita, minkä takia mä itse haluan mennä vuorille, mutta et niin kuin mä yritän muistuttaa itseäni, että eihän muilla ihmisillä tarvi olla samat syyt tai samat motiivit tai samat inspiraation aiheet, että joillekin se voi olla pelkästään se, että mä haluan päästä sanomaan tai mä haluan itse tietää, että mä olen käynyt maailman korkeimmalla paikalla, ja ei siinä mitään, mä, niin mä en halua moraalisoida sitä, mutta että kun se ongelma tulee siitä, että kun siihen tulee bisnes ja siihen tulee niin rahanteko-motivaatiot siihen väliin ja sitten kun tulee rahantekomotivaatiot, niin tulee ihmisten työolojen tai oikeuksien polkemisen ongelmat ja niin kuin se koko Sherpa-kulttuurin niin negatiiviset vaikutukset, Totta kai samaan aikaan serpakulttuuri on ollut isoille ihmisryhmille Nepalin ja Pakistanin ja Intian ja Kiinan niin kuin vuoristoalueilla, niin sillä on ollut valtava merkitys ihmisten toimeentulolle ja niin edelleen. Siitä on seurannut myös hyviä asioita, mutta niin kuin länsimaista ohjattu matkailukulttuuri, jossa on vaan niin kuin edetty silleen rahaa edellä, niin sillä on ollut tosi, tosi karmivia seurauksia ihmisten paikalliskulttuurille ja ihmisten työoloille, ja se on myös niin kuin konkreettisesti tappanut ihmishenkiä, että kun raha on tullut kuvioon ja ihmiset on vaatinut oikeuksiaan, kun minä olen laittanut tähän paljon rahaa ja niin edelleen. Niin kysymys kuului vuorikiipeily turistibisneksenä ja tästä johtuvat kuolemat mm, perseestä. Ja mun mielestä, niin kuin, mä itse haluan, että se miten mä itse ajattelen, miksi mä etenen niin, niin kuin hitaasti kohti niitä vuoria, on se, että mä haluan mennä sinne siinä järjestyksessä, että mä pärjään itse, että mä voin itse viedä itseni sinne vuorille, että mä en tarvi tämä ei ole ollenkaan kritiikki asia ja mä saatan hyvinkin joskus ostaa jotain niin kuin joskus kaukana tulevaisuudessa mä saatan ostaa myös jotain matkaopaspalveluita tai jotain sellaista, mutta mä toivoisin, että mä tekisin sen kaiken itse, ei siksi, että minun täytyy jotenkin pärjätä, vaan jotenkin niin kuin kunnioituksena sitä luontoa ja ympäristöä kohtaan ja sitä ajatusta, että se syy, miksi mä haluan mennä sinne on se niin kuin ihmisten rakentavasta infrastruktuurista irtaantuminen, niin sitten – Mä haluan, niin kuin, mä haluan, että mulla on tarpeeksi hyvä peruskunto, että mä voin kävellä tai hiihtää tai mitä tahansa sen niin kuin lähestymisen sinne jonnekin ja mä haluan, että mulla on tarpeeksi hyvää erilaisissa säissä pärjäämisen kyky, että mä pystyn yöpymään ja tekemään ruokaa ja pystyttämään leirin. Ja niin kuin tekemään asioita hätääntymättä erilaisissakin niin kuin äärimmäisissä olosuhteissa ja kovassa tuulessa ja vesisateessa ja pakkasessa ja lumisateessa ja pimeydessä ja korkeassa ilmanalassa ja niin edelleen, vaan siksi, että mä voin sitten seistä kaksi minuuttia jossain niin kuin kallion kielekkeellä ja katsoa maisemaa, jossa ei näy ihmisen jälkiä, niin se on mulle jotenkin arvokasta ja vielä ehkä, niin kuin, että jos se kysymys oli turistibisneksenä, niin mä haluan yhdistää tuohon vuorokiipeilyyn sen niin erämaa-ajatuksen, niin mentäisi enemmän sitä kohti, että mihin me itse päästään. Ja mennään hitaasti, että ei ole pakko päästä heti jonnekin, vaan että mennään hitaasti. lain ensin siellä nuuksiossa ja sitten mennään niin kuin askel kerrallaan kohti sitä, että se, kun se turistibisneksen ongelma on se, että se turistibisnes keskittää sitä matkailuenergiaa tai sitä ihmisten kulkemisenergiaa pienille alueille ja pienille poluille ja pienille niin kuin, niin kuin hotspotteihin, ja sitten jää enemmän jälkiä ympäristöön. Ja mitä enemmän tehdään omatoimisesti niitä asioita, niin sitä enemmän se paine sitä ympäristöä tai se niin kuin the stress sitä ympäristöä kohtaan niin kuin jakautuu laajemmalle alueelle, niin se olisi mun mielestä tavoiteltavaa. Haa. Miten suhtautua siihen, että lomautettiin? Kun on epäonnistunut fiilis, vaikka tietää, että on hyvä työntekijä. Mm. Täällä oli toinen. Mä otan sen nyt, että mä muistan tämän. Tää oli tullut inboxiin ää, ihmiseltä, joka sanoi, että laitan tähän, kun ei ole sovellusta. Eli toisin sanoen se lukee selaimesta niin Instaa, että sillä puhelimessa sovellusta läppärillä, niin se on laittanut inboxiin viestin, niin kiinnostaisi kuulla sun puhuvan AY-liikkeestä, jos sattuu olemaan aiheesta ajatuksia. Niin miten nämä kaksi liittyy mulle toisiinsa, kun täällä oli kysymys, että miten suhtautua lomautukseen. Niin miten tämä liittyy AY-liikkeeseen on sellainen, että niin vassari kuin mä oonkin, ja niin jotenkin kommunisti ja sosialisti ja mitä kaikkia mä nyt onkaan, mitä kaikkea kukaan keksii, niin kuin Minna sanoa, niin yksi asia, mä oon saman aikaan myös yrittäjä, ja yksi asia, mitä niin mä huomaan, että vasemmistolainen maailmankuva välillä aina jotenkin, ja siihen on niin historialliset perusteet, kun vasem vasemmistolaisen politiikan tehtävä on ollut olla aina työntekijän puolella. Se on sen poliittinen lupaus. Ja se, että se on aina työntekijän puolella, johtaa usein siihen, että vasemmistolainen maailmankuva etsii aina vihollisia sieltä työnantajan puolelta tai sieltä niin kuin rahan puolelta. Ja mun tehtävä ei ole väittää, että näin ei ole tai väittää sitä joksikin muuksi. Mutta mun, mun tarkoitus on sanoa, että se asia ei ole niin mustavalkoinen. Hyvä esimerkki 90-luvulta vai 2000-luvun alusta. Öö, Matti Vanhanen muista. Mä oon ollut niin nuori, että tässä voi tulla tosi paljon virheitä ja epätarkkuuksia, mutta tää on niinku, kokeillaan niinku niinku big stroke lines, niinku sille, jos päälinjat toi suunnilleen oikein, niin Matti Vanhanen ajoi semmoista työelämän reformihanketta politiikassa, ja Okei, mulla on vaan mun fajal versio sitten keskustelusta, mutta mä oon ollut silloin joku teini-ikäinen, ja sitten mun kuin niinku, tuskaili sitä, että häntä harmittaa tämä niinku, poliittinen keskustelu ja poliittinen ilmapiiri. Et kumpi on parempi, että se, että työnantajalle tai yritykselle annetaan mahdollisuus hetkellisesti vaikeana aikana laskea sopimuksella työntekijöiden palkkoja joksikin aikaa, jos toinen vaihtoehto on se, että sen yrityksen rahat ei riitä ja se yritys menee konkurssiin ja sitten kellään ei ole töitä. Tai että kaikki menettävät työpaikkaansa siinä yrityksessä. Ja tämä keskustelu silloin on jäänyt mulle, niin kuin mä oon ollut silloin teini niin tämä on jäänyt mulle tosi vahvasti pyörimään mieleen siinä, että toi on se dilemma, minkä kanssa me eletään yhteiskunnassa tosi paljon. Ja se dilemma käy Tosi paljon vaikeammaksi, kun meillä on niin kuin puolensa valinneet poliittiset toimijat, että meillä on vasemmista, joiden tehtävän pitää aina ja riippumatta työntekijöiden oikeuksista huolta, ja sitten meillä on oikeisto. Ja tähän liittyy tämä AYEK-keskustelu. AY-liikkeen tai elinkeinoelämän keskusliikkeen, keskusyhdistyksen tai mikä se onkaan, niin niiden tehtävä ei ole miettiä yhteiskunnan etua, niiden tehtävä on miettiä oman alansa tai edustamansa ihmisryhmän tai edustamansa toimijoiden etua. Ja tämä näkyy mahtavasti silloin, kun auto- ja kuljetusalan keskusliiton mikäli toiminnanjohtaja sanoi silloin muutama vuosi sitten, että jos hallitus veinaa tehdä tämän ehdottomansa päätöksen, niin minä laitan Suomen kiinni, että me vedetään kaikki Suomen rekat seis. Et meillä on niinku etujärjestöjä ja me ajatellaan, että ne on jotenkin välttämättömiä ja tämä on niinku se malli, jotenkin, jota maailma toimii, niin meillä on EKO. Niinku EK, jonka koko toimintaan ei kuulu edes tehtäväksi miettiä, että miten köyhät ihmiset tai varattomuudessa olevat tai työttömyyteen romahtaneet tai miten tahansa muuten elämässä kärsivät ihmiset pärjää, kun heidän tehtävä ajaa vain elinkeinoelämän etuja. Tai AY-liikkeet, joiden tehtävä on vain ajaa työntekijöiden etuja keinoja kaihtamatta tai ihan sama mitä se tarkoittaa kokonaisuudessaan, että heidän duuni on pitää työntekijöiden etua. Ja niin kuin, sitten taas vasemmistolainen politiikka on joutunut tämän meidän niin kuin asetelman vangiksi siinä, että koska ne on vähän niin kuin AY-liike, koska he on niin kuin lähtökohtaisesti työntekijöiden puolella, niin sitten ne on niin kuin naimisissa noiden AY-liikkeiden kanssa, että vasemmistopuolueiden täytyy aina tukea AY-liikkeiden asiaa ja ajatusta. Ja tämä niin tämä on sellainen asia, jossa mä oon ihan superisti eri mieltä sekä oikeiston että vasemmiston kanssa, että eihän yhteiskunta voi rakentua järkeväksi sillä tavalla, että on isoja, vitun isoja, valtavia toimijoita, jotka taistelee vaan jonkun pienen näkemyksen kautta, niin kuin pienen ihmisryhmän etujen kautta maailmaa paremmaksi. Ja poliittiset puolueet... Vähän lievemmin, mutta silti ajautuu vähän niin kuin tähän samaan ansaan. Että niillä on oma näkemyksensä tai kohderyhmänsä maailmassa, joiden etuja ne ajaa. Ja tätä mä en ymmärrä politiikassa ja yhteiskunnallisessa ajattelussa, että minkä takia meillä ei ole enempää, miksi meillä ei enempää peräänkuuluteta tai miksi meillä ei ole enempää näkyvällä keskustelua, joka pyrkii yhteiskunnan kokonaishyötyyn, mikä on optimitilanne kaikille eikä niin, että mikä on optimitilanne työntekijöille tai jollekin. Niin tämä liittyy etäisesti tähän keskusteluun siitä, että miten suhtautua siihen, että lomautettiin. Niin pitää lähteä siitä, että se Meillä on yhteiskunnassa usein näkyvillä semmoisia keskusteluja tai semmoisia äänenpainoja tai sellaisia asenteita, niin kuin se lomauttaminen johtuisi siitä, että joku on ilkeä tai kusipää tai tahtoo pahaa toisille ihmisille. Ei. Kyse on yleensä siitä, että sillä yrityksellä on tosi vaikea tilanne ja sillä on rahat loppu. Joo, siellä on se toinen puoli että yritys, joka saattaa tehdä kuluvana vuonna tosi paljon voittoa ja rahaa, niin saattaa silti lomauttaa ihmisiä tai aiheuttaa tai niin kuin tehdä YT-neuvotteluja, niin se on taas sitten eri keskustelu, koska siihen liittyy, niin kuin tästä, tässä ohjelmassa on puhuttu varmaan väsymykseen asti, mutta se liittyy markkinatalouteen ja se liittyy kapitalismiongelmiin ja se liittyy yritysten vastuusta, niiden osakkeenomistajille ja kaikkia muuta. Ja sitten tähän liittyy myös se, että... Ää, Meillä on yhteiskunnallista keskustelua ja yhteiskunnallista ääntä, jossa kritisoidaan yrityksiä siitä, että joku osuuspankki on irtisanonut henkilökuntaa samaan aikaan, kun yritys on tehnyt ennätystuloksen. Niin siinä kohtaa mä tipun aina niin kärryiltä siinä keskustelussa, että hetkinen, että jos joku pankkitoiminta on alkanut niin 200 vuotta sitten sillä tavalla, että kassan takana on ollut ihminen, jolla on ollut salkullinen raha ja ihmiset on tullut joku vihkon kanssa ja sanonut, että mun tilillä on tämän verran rahaa, mä haluan sieltä tämän verran rahaa ja sitten on annettu sitä käteisrahaa lasiluukun läpi ja sitten yhtäkkiä on alkanut tulla tekninen kehitys ja on tullut internet ja tietokoneet ja ihmiset voi mennä verkkopankkiin ja nostaa rahaa ja sitten joku laskun maksaminen piti tehdä ennen tällä ja tällä tavalla ja lähettää postissa jotain ja joku otti vastaan ja kirjoitti ne tiedot ja merkkasi kaikkea. Ja nyt se kaikki tapahtuu salaman nopeasti internetissä, niin totta kai ne toiminnot tarvii vähemmän ihmisiä tekemään niitä. Mikä on hyvä asia, koska silloin ihmisten kyky, ja luomisvoima ja inspiraatio ja kaikki ihmisten kapasiteetti vapautuu muihin asioihin maailmassa. Niin just esimerkiksi pankkimaailmahan on täydellinen esimerkki siitä, että mitä paremmin pankkiorganisaatio hoitaa hommansa, niin sitä vähemmän se tarvii ihmisiä pyörittämään sitä, koska asiat automatisoituu ja kun asiat automatisoitiin paremmin ja paremmin, niin sitä vähemmän koko pankin rooli meidän elämässä, niin kuin että me unohdetaan se pankki. Nyt mun pankkini viime vai toissa viikolla ilmoitti, että nyt meille käy Apple Pay, joten kun mä lähden kaupungille, nykyään mä pystyn jättämään lompakon kotiin. Mä pystyn ottaa pelkästään kännykän ja painaan kaksi kertaa yhtä nappia ja painaan sen mun puhelimen sitä maksulaitetta vasten ja mulla on lompakko mun kännykässä. Ja niin kuin että se koko asioiden hoitamisen prosessi on koko ajan helpompaa ja helpompaa, joka on luonnollista, että silloin toisessa päässä tarvitaan vähemmän ihmisiä niin kuin tekemään niitä asioita, koska ne on yksinkertaisempia, automatisoitumpia ja niin edelleen. Ja silloin, kun asiat tapahtuu automaattisemmin, niin silloinhan se on sille toimijalle myös tehokkaampaa, jolloin se tarkoittaa sitä, että se yritys voi tehdä enemmän voittoa, jolloin jos kritisoidaan sitä, että yritys teki voittoa ja samaan aikaan irtisanoi ihmisiä, niin mitä sen yrityksen pitäisi tehdä sen kriittisen keskustelun niin kuin esittämän argumentin mukaan? Pitäisikö sen pitää ihmisten, niin kuin ihmisiä töissä vaan siksi, että maailma olisi semmoinen niin kuin ennenkin, että tällä yrityksellä oli näin paljon työntekijöitä ja se hoiti näin monen ihmisen palkkauksen, vaikka se ei enää tarvi niin paljon työvoimaa, vai pitäisikö se työvoima vapauttaa yhteisölle tekemään muita asioita. Ja tässä taas palataan siihen keskusteluun siitä perustulosta. Jos meillä olisi perustulo olemassa, niin silloin me voitaisiin vapauttaa yritykset siitä vastuusta, että niiden tehtävä on jotenkin työllistää ihmisiä. Ei, yritysten tehtävä on tuottaa hyötyä yhteiskuntaan, tarjota palveluita tai helpottaa ihmisten arkea tai tuottaa yhteisöön toimintamalleja, josta ihmiset on valmiita maksamaan niin, että niiden arki helpottuu ja ne voi keskittyä olennaisiin asioihin. Tämähän on niin kuin yhteiskunnan kehitystä. Ja tämä on niin kuin taas jälleen kerran asia, että mä en ymmärrä, miten oikeistopolitikot tai oikeistosta löytyy ihmiset, jotka vastustaa perustuloa. Meidän pitää yhteisenä tarjota ihmisille perusturva, jotta yritykset ja yksilöt voi parhaalla mahdollisella tavalla osallistua yhteisön toimintaan ja sen toiminnan parantamiseen. Niin jälleen joudumme ottaa palaa. Miten suhtautua siihen, että lomautettiin? Ensinnäkin, kyse ei ole susta. Niin kuin, että sä et ole tehnyt mitään väärää. Älä anna se mennä siihen, että sä oot jotenkin huono ihminen, kun sut lomautettiin. Ensinnäkin me eletään pandemiassa. Tämä on ihan vitun poikkeusaika. Vaikka me ei elettäisi pandemiassa ja sut lomautettaisiin, niin siihen voi olla miljoona maailmantalouteen tai johonkin muuhun liittyvää syytä, miksi lomautetaan, mutta että se mitä on niin kuin hyvä paikka aloittaa, että miten suhtautua siihen, että lomautettiin, on se, että angsti, ja tässä viestissä sitä ei ole näkyvillä, mä puhun vaan jostain yleisestä ilmapiiristä, jota välillä näkyy, että angsti tai kiukku tai viha sitä lomauttajaa kohtaan ei auta sun tilannetta millään tavalla, se ei tee sun oloa paremmaksi siinä tilanteessa, ja luultavasti siihen ei ole mitään perusteita. Kukaan ei ole halunnut sulle pahaa tai kukaan ei ole luultavasti ollut välinpitämätön sun kärsimyksestä. Joku on yrittänyt pitää sen yrityksen pystyssä tai näiden kapitalististen tai markkinatal markkinatalouden mukaisten tavoitteiden mukaan, joka on sitten eri keskustelu, niin niiden mukaan on yrittänyt pitää sen yrityksen vastuista huolta suhteessa siihen ympäristöön, johon se osallistuu, joka on tässä tapauksessa ne osakkeenomistajat, mikä ikinä. Mä en halua sanoa, ja se on kokonaan eri keskustelu, että onko se järkevää, että yritysten ainoa tai primääritavoite on tuottaa omistajille voittoa. Mä oon eri mieltä siitä, mun mielestä se ei ole järkevä tavoite, mutta se on niinku eri keskustelu. Se ei liity nyt siihen, että jos lomautetaan tai irtisanotaan, että se on niinku toinen keskustelu. Se on... Siellä yrityksen sisällä, joo, siellä yrityksen sisällä mun mielestä se muutos lähtee että sanotaan, että me ei haluta suostua tähän, mutta siitä ei voi syöttää yksittäisiä yrityksiä tai niiden yksittäisiä johtajia, koska se toisin toimimisen taakka ja pelko ja niin kuin, vaativuus on aika tosi korkea. Me, voida, me voidaan kiittää ja kannustaa niitä toimijoita, jotka toimii erillä lailla, mutta me ei voida syyttää tai pilkata tai niin kuin, haukkua niitä, jotka ei toimi eri lailla, tai ei poikkea niin kuin valtatoiminnasta, koska se on niin vitun vaativa positio lähteä tekemään, ja pelottava ja uhka, niin kuin bla bla. Ihmisillä on miljoona syytä olla, vaikka meidän kaikkien pitäisi mun mielestä nousta niin kuin taisteluun koneita vastaan tai niin kuin vanhoja järjestelmiä vastaan, niin ihmisillä on inhimillisiä syitä olla tekemättä sitä ja siksi mun mielestä niitä ei pidä pilkata siitä tai niille ei pidä olla vihaisia siitä, vaikka niiden pitäisikin toimia toisin. Ää... Niin, kun on epäonnistunut fiilis, vaikka tietää, että on hyvä työntekijä. Kyse ei ole siitä, että sä oot epäonnistunut. Kyse on jostain muusta. Ja Silloin kun lomautetaan, niin mun mielestä kannattaa aina kysyä, voisinko me tehdä elämässäni jotain muuta. Sillä aikaa, kun se lomautus kestää ja odotetaan sitä, että milloin mä pääsen takaisin töihin, niin sillä aikana kannattaa selvittää, että onko jotain muuta, mitä mä haluan elämässä ja ehkä hakea muita duuneja ihan vaan siksi, että voi. Ää, mm, milloin pesit sun peitot viimeksi? Ehkä kaksi viikkoa sitten mun lapset aina kun ne on täällä, niin ne nukkuu mun sängyssä, joten mun sängyssä nukkuu silleen kolmen ihmisen kierto. Mun lapset on täällä kahden viikon välein, niin sitten mä pesen ehkä kolmen viikon välein mun peitot. Hmm, muodot. onko mulla tähän mitään sanottavaa? Ää. olen selkeästi menossa koko ajan enemmän ja enemmän kohti vasektomiaa. Mulle on ihan tosi tosi selvää, että mä en halua enää lapsia, niin sitten mä kyllä varmaan nipsasen piuhat, mutta sitten niin esimerkiksi kondomiehkäisyn ainoaksi rooliksi sen jälkeen jäisi sitten sukupuolitautien estäminen, joka taas sitten ehkä liittyy enemmän niin irtosuhteisiin tai semmoiseen niin deittailevampaan elävän vaiheeseen, jota mä en nyt elä, niin että mm. et se vasektomia kyllä helpottaisi mun elämää aika paljon tai sitä koko ajattelua siitä, mutta et sitten taas ää, mitä ehkäisyyn tulee, niin mä välillä on jotenkin kohdannut sellaiseen keskusteluun, että miehet suhtautuu jotenkin vähättelevästi tai jotenkin Kevytkenkäisesti siihen, että joo, joo, että miksi niin kuin naiset ei vaan syö pillereitä tai niin kuin jotenkin olettaa, että se olisi jotenkin, että kun naisilla on tämmöinen vaihtoehto olemassa, niin se olisi jotenkin heidän duuninsa. Mutta A, ensinnäkin, jos maailma ei olisi ollut niin misogynistinen, niin kauan pitkään ja niin paljon, niin miehilläkin olisikin ehkäisypilleri, pilleri, mutta että sitten se, että se naisen kokemus siitä ehkäisypilleristä on about yhtä moninainen kuin on naisia ja on ehkäisypillereitä ja se voi olla tosi tosi vittumainen ja se voi olla tosi tosi raskas, se voi olla tosi tosi vaikea, niin tässäkin niin kuin muissakin asioissa her body, her rules ja niin kuin, siinä ei pitäisi olla niin kuin, kulttuurisille tai ulkopuolelta esitetyille osetuksille mitään niin kuin, sananvaltaa, mutta mm, en mä oikein... Ää, osaa sanoa, kun tämä kysymys on, tai aihe on niin yksinkertainen ehkäisymuodot. Mä muistan vain yläasteen terveydenhuoltotunneilta, että ehkäisymuodot ovat kondomi, pessaari ja ehkäisyvahto sekä vasektomia. Tietääks kukaan ketään, joka on käyttänyt ehkäisyvahtoa, noin niin kuin silleen, on the regs? Öö, uskonnon ja tieteen vastakkainasettelu kautta harmonia. Öö, niin, uskon, että eteen vastakkainasettelu nyt on varmaan aika silleen tosi vääjäämätön niin kauan kuin uskonto esittää tietävänsä, jos uskonto esittää tietävänsä joitain asioita todeksi perustuen tarinoihin tai joihinkin muinaisiin kirjoituksiin, niin sitten se joutuu heti konfliktiin tieteen kanssa, koska tieteen tapa esittää totuuksia tai väitteitä on todistusaineisto ja todennet, niin toistettavat asiat. Et jos tiede väittää jotain, niin sitten se pyrkii väittämään sen tavalla, jonka joku tahansa voi todeta myöhemmin tekemällä testejä siitä asiasta, ja uskonto ei toimi tällä tavalla, niin uskonnon ja tieteen välillä on niin kuin sovittamaton ristiriita. ja mm, Ehkä maailma on mennyt siinä hyvään suuntaan, että tii uskonnon niin kuin tarinoista, jotenkin tieteen tontille tulevista tarinoista, niin niihin on koko ajan nyt enemmän ja enemmän suhtauduttu sillä tavalla, että Uskooken tahtoo ja se on niinku niiden ihmisten oma asia, mutta niille ei ole enää sijaa sillä tavalla niinku julkisessa keskustelussa, joka on tosi hyvä. Ehkä Jenkeissä vielä välillä näkee sitä, että on jotain, niinku, nämäkin liittyy joihinkin tietyllä tavalla poliittisiin rakenteisiin ja valtarakenteisiin ja niinku, poliittisiin toimintamalleihin, mutta että jotkut kreatin, kreationistit saattaa saada jossain niinku, oudoissa ihmeellisissä koloissa jotain toimivaltaa tai jon, jonkun osavaltioiden tai alueiden niin koulujen opetussuunnitelmissa tai jossain, mutta mm, ja sitten kun tässä oli toisena asiana uskonnon ja tieteen harmonia, mm, mä muistan kun mä joskus tutustuin niin enemmän jotenkin uskontotieteeseen ja uskonnon ja tieteen väliseen suhteeseen, niin sitten oli Tällainen termi kuin God of Gaps, että yksi niin kuin tällainen uskonnollinen suhde, että 2000 vuotta sitten kerrottiin, että Jumala on tehnyt nämä ja nämä asiat ja Jumala toimii tällaisilla ja tällaisilla tavoilla. Ja sitten tiede rupesi kehittymään ja sitten tiede aina pystyy osoittamaan mm, itse asiassa että tämä asia toimii tällä tavalla ja sitten uskonto sanoi että aa okei okay, joo okei okay, joo, joo joo että toi oli vain narratiivi mutta kuitenkin jumala toimii vielä näillä ja näillä tavoilla ja sitten tiede taas sanoa että No itse asiassa tämä on mennyt näin ja tämä pystyy todentamaan tällä ja tällä tavalla. Ja sitten uskonto sanoo, että okei, okay, joo, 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 mutta okei, nämä ovat ollut niin, narratiivia asioita. Mutta, Juma, mutta et, sitten, että tiede on tehnyt niin, viimeisen 2000 vuoden aikana sen, että se on niin, kuin vienyt Jumalaa koko ajan kapeammalle ja kapeammalle alueelle, koska tiede on löytänyt selityksiä niille asioille, josta uskonto pystyy aluksi sanomaan, että vain Jumala pystyy selittämään tämä, tai vain Jumala on niin, kuin toimiva ratkaisu tai selitys tälle asialle. Niin sitten ehkä jossain vaiheessa myös uskonnot tai modernit uskonnot tai moderni uskontokäsitys havahtui siihen, että okei, tämä ei voi olla voittavasta strategiaa, että jos me aina vaan niin kuin liitetään uskonto niihin kohtiin, joita tiede ei vielä onnistu selittämään, ja sitten tiede sai kiinni aina yksi kerrallaan, niin Ehkä sitten uskonnon ja tieteen harmonia on jossain sellaisessa paikassa, että se uskonto ei enää laita sille omalle jumalalleen niin kuin roolia maailman toiminnan tai maailman historian tai maailman logiikan selittämisessä. Ja tämä on niinku. Kuin... Mulle piti tulla nyt tälle keväälle piispa vieraaksi. Se itse henkilökohtaisesti sanoi, että se tulee, mutta sitten esikunta sanoi, että se tulee vasta syksyllä ja nyt joudutaan odottamaan, mutta ehkä ehkä pitää selvittää muitakin piispoja kun kirkon ihmiset kiinnostaa mua, mutta niin onko kirkko valumassa niin lähemmäs ja lähemmäs tai koko uskon, kristillinen usko länsimaissa, niin onko se niin valumassa lähemmäksi semmoista niin self-help-työkalua tai semmoista niin kuin filosofista maailmankuvaa asiaa, että, niin kuin, että, Raamattu ja Jeesus ja Jumala ja noin on niin kuin työkaluja semmoisen niin kuin armon ja armollisen maailmankuvan selittämiseen, Kuinka paljon esimerkiksi, nykypapit Suomen kristillisissä kirkoissa uskoo siihen, että Jumalalla oli konkreettisesti tekemistä maailman synnyn kanssa ja millä tavalla, että onko se Jumala nyt vaan siellä sekunneissa ja nanosekunneissa ennen Big Bangia, jota tiede ei vielä pysty selittämään. Ja sitten kaikki sen jälkeen on tapahtunut niin kuin vaan, että Jumala on käynnistänyt sen prosessin ja sitten että se, että se alkuperäinen luomiskertomusajatus, niin kuin, joo, ei se Jumala sitä viikossa tehnyt ja ei se on vaan vertauskuva ja eihän se niin kuin, eläimiä sillä tavalla tehnyt, että, niin kuin, että joo, kyllähän eläimet niin kuin, kehittyivät toisista eläimistä ja niin edelleen, niin tämä on niin kuin, kiinnostava asia, että jos se kirkko tulee tai uskonto tulee kokonaan pois sieltä semmoisesta niin God of Gaps-ajatuksesta niin onko se kirkon ja tieteen harmonia sitten loppujen lopuksi, se, että kirkko tai uskonto niin kuin irrottaa itsensä tieteellisestä maailmankuvasta tai edes pyrkimyksestä selittää tieteellisesti maailmaa kokonaan, ja sitten se harmonia löytyy sitä kautta, että tiede on tiedettä ja uskonto on niin kuin filosofista maailmankuvaa tai niin kuin life coachingia. Hmm. Onko kesä perseestä, kun ne ei tule festreitä? Tähän liittyy yksi sellainen asia, joka mua on vähän niin kuin ihmetyttänyt. Eilen kun ilmoitettiin, että provinssi peruttiin, joka on tosi perseestä, ei pelkästään meidän niin kuin rock- ja viihde- ja popmusikin ystävien puolesta, vaan eritoten niiden ihmisten puolesta, jotka saavat elantonsa konserteista ja festivaaleista ja musiikista ja kulttuurista. Mä oon. Viimeisen sanotaan kuuden vuoden aikana ehkä neljä tai viisi kertaa ollut töissä flow-festivaaleilla tekemässä niin kuin erilaisia videotallenteita ja erilaista niin kuin toimittajaduunia ja viettänyt paljon aikaa niin kuin festareiden kulisseissa ja festareiden toimistolla ja niiden ihmisten ympärille, jotka tekee sen festarin ja äänimiesten ja valomiesten ja roudareiden ja tuottajien ja tapahtumakoordinaattoreiden ja kaikkien näiden kanssa ja nähnyt, miten upea meininki ja upeita kulttuuria siellä on ja kuinka paljon ihmiset tekee intohimoista asioita. Yksi, minkä mä muistan, kun mä olin Lubljaanassa tuolla Sloveniassa, kun Flow järjestettiin kerran siellä ja sitten siellä oli yksi suomalainen ääni äänijäbä, semmoinen törtsi, joka jonka työ niin kuin, jotenkin moraali ja motivaatio ja meininki on aina niin kuin, inspiroinut mua tosi paljon, mutta että sit perjantaina kello, sanotaan vaikka viisi, festivaaliportti tavautui ja ihmiset tuli sisään. Sitten se kääri tupakan ja poltti tupakkaa ja katsoi sitä festivaalialuetta ja sanoi, että huh, et saatiinpäs homma kasaan, mutta ei se vielä valmis ole. Sunnuntai-illan viimeiseen keikkaan mennessä, jos mun aikataulu pitää paikkaansa, niin tämä on valmis. Ja se kertoo, niin kuin, se oli mulle täydellinen jotenkin esimerkki siitä, millä motivaatiolla ihmiset tekee noita juttuja, että vaikka se festari oli saatu pystyyn riittävällä tasolla, mutta koska se ei ollut sillä tasolla niin kuin ääniteknisesti ja muuten kuin millä sen itse halusi, niin sille se oli projekti, joka jatkuu niin kauan, kun se kerkeää tehdä sitä, että asia kerrallaan se laittaa niitä asioita parempaa ja parempaa kuntoa ja sitten sunnuntai ko kohti viimeistä keikkaa niin se tietää että nyt tämä on niin hyvä kuin tämä voi olla ja bla, bla. ja se, niinku, siellä on paljon niinku, sellaista kaunista mitä mä en ollut tiennyt olevan aikaisemmin ja niinku, olen antanut miljoona ajatusta kuluneen puolentoista vuoden aikana näille niinku, tai reilun vuoden aikana näille ammattilaisille ja näillä aloilla toimiva mutta that being said Mä näin eilen esimerkiksi yksi muusikko oli laittanut, kun toi provisi tuli, niin se oli laittanut haistakaa vittu Annika, ei kun Sanna Marin ja Annika Saarikko, tai kukas muu ministeri tästä nyt olikin jotenkin vastuussa. Niin mun käsityksen mukaan, correct me if I'm, if I'm wrong, haista vittu on tarkoitettu ihmisille, joka haluaa sulle pahaa, tai joka haluaa olla sulle ilkeä tai ikävä. Ja... Me eletään niin pandemiaa, me eletään täysin poikkeuksellista aikaa meidän länsimaissa historiassa, että yhtäkkiä maailma on näin vitun solmussa ja monimutkainen, niin se, että joku provinssi perutaan, niin joo, siellä on varmaan miljoona asiaa, mikä olisi voitu hoitaa paremmin niin kuin eri toimijoiden puolesta, olisi voitu kommunikoida aikaisemmin ja selkeämmin ja monitahoisemmin ja olisi voitu jakaa enemmän rahaa ja kaikkea muuta. Mutta mä en ole nähnyt mitään toimintaa Suomen päättäjiltä tai hallitukselta, joka kertoisi siitä, että heitä ei kiinnosta tai päinvastoin he suorastaan haluavat olla ilkeitä tai ikäviä jotain kulttuuria toimijoita kohtaan. Niin sen takia musta tuntuu kohtuuttomalta, että tässä tilanteessa sanotaan niin kuin haistakaa vittua jollekin poliitikoille niin kuin ne poliitikot olisi halunnut toisille ihmisille jotain kärsimystä sen niin kuin johdosta. Ja tämähän on superkiinnostava tämä tilanne siinä, että minkälainen olisi ollut viimeinen vuosi ja minkälainen olisi tämän kevään keskustelu, jos meillä olisi oikeistohallitus? Näin kärjestettynä iso iso osa kulttuurialan ammattilaisista on edes jollakin tavalla vasemmista on kallistuneita, niin nyt kun meillä on niin vasemmalle kallellaan oleva naisvetoinen hallitus, niin mitä minkälaista olisi ollut meidän poliittinen keskusteluilmapiiri viimeisen vuoden aikana, jos meillä olisi ollut keskusta-oikeistolainen miesten vetämä hallitus, joka olisi tehnyt täysin samoja päätöksiä suhteessa kulttuurialaan. Että jos nyt haistatetaan vittuja, niin minkälaista se keskustelu olisi ollut silloin? Se olisi mun mielestä, se on niin kuin vaan, sanotaan, että se on tehnyt tosi paljon hyvää tälle meidän keskustelukulttuurille, että hallitus on ollut mikä on ollut, koska en mä osaa olla sille hallitukselle jotenkin vihainen tai syyttää niitä virheistä, koska se on ihan pitun sietämätön se tilanne, minkä kanssa ne on joutunut kamppailemaan, ja ne joutuu samaan aikaan kelamaan jotain ihmishenkien niin kuolleisuuslukuja ja miettimään, että miten sitä estetään, ja niin kuin mulla ei ole mitään syytä ajatella, ettei kun ne olisi pyrkinyt tekemään koko ajan parhaansa niinku ihan vitun monimutkaisessa ja vaikeassa tilanteessa, niin mun mielestä vittujen haistattaminen tässä tilanteessa tuntuu kohtuuttomalta. Mut kysymys oli, onko kesä perseestä, kun ne ei tule festareita, mm, saattaa tulla loppukesällä vielä edelleen jotain festareita, mm, ja ei se ehkä siltikään ole perseestä, meillä jää paljon kivoja asioita niinku kokematta, mutta Samaan aikaan me koetaan paljon kivoja asioita, Siinä sinä viikonloppuna, kun provinsi piti olla, niin sitten voi olla, että sinä viikonloppuna meneekin vaikka kavereiden kanssa pyöräilemään Turun saariston rengasreitin tai telttailee nuksiossa tai on se yksi kuuma lauantai, jonka viettää kaivarissa perhe, niin kuin kavereiden kanssa jossain piknikillä tai jotain, Et ei se, tuskin se kesä on perseestä, vaikka festareita perutaan, mutta se on perseestä, että festareita perutaan, sitten on vaan muita asioita. Ää, jotka luultavasti tekevät kesästä ihanaa, mutta tota, niin, ehkä tuohon niin koko keskusteluun tuosta kulttuurialan ahdingosta, että mä en vaan ymmärrä, mä en itse henkilökohtaisesti tämä ei ole moraalinen argumentti, joku muu voi tietää paremmin, mutta mä en vaan näe, mitä hyötyä siitä on, että sen vaikean tilanteen päälle siihen niin kuin laitetaan lisäksi vielä niin kuin vihaa, ja etsitään syyllisiä, ja osoitetaan sormella joitakin niin kuin jotenkin vääriksi tai jotain, niin aidon kerit. Itsensä kehittäminen. Kiinnostaisi kuulla mietteitä tästä. Hmm. Ehkä mun ajatus tähän niin kuin itsensä kehittämiseen on aika semmoinen jotenkin minimalistinen siinä mielessä, että mulle riittävä ajatus itsensä kehittämisestä on se, että ihmisen pitäisi olla tietoinen niistä elämäntapavalinnoista tai paikoista, missä elämässä on joissa ei halua olla ja tehdä koko ajan duunia niistä poispäin. Esimerkiksi, että on työssä jostain dikkaa, niin meillä on miljoona työ syytä olla töissä jostain dikkaa, mutta että pitäisi olla jatkuvaa itselle sellainen motiivi ja niin kuin kannustin etsiä reittejä siitä pois, että ei pitäisi lussahtaa siihen. Niin tämä on mulle vähän niin kuin se itsensä kehittämisen ajatus, että mä koen, että moderni, länsimainen maailma Me on kerennyt mennä jo tässä viime vuosikymmenen aika armottomaksi siinä sen niin kuin itsensä kehittämisen kanssa, että välillä on tuntunut, että ihan niin kuin yhtäkkiä ihmiseläimen keho olisi sellainen, että se ei niin kuin vaan pärjää ilman, että sille annetaan joku viisi tuntia tai vitu crossfit-tyyppistä harjoittelua viikossa ja sitten niin kuin jokainen ruoka-ateria on punnittu ja suunniteltu jonkun ravintoterapeutin kanssa ja niin edelleen, niin mä yritän koko ajan niin ottaa siitä vaatimustasosta askeleen tai kaksi taaksepäin, että ei, että niin kuin, tämä ei ole semmoinen skaba, johon mä haluan osallistua, että mun pitäisi niin kehittää itseäni kuin joku Pokemon, niin kuin, että tämä olisi joku niin kisa jotain robokoppia vastaan, mutta itsensä kehittäminen... Mm, Ehkä mä ajattelen siihen niin, että pitää altistaa itseään niinku positiivisille muutostekijöille, lukea kirjoja, kuunnella ajatuksella, musiikkia, katsoa dokumentteja, niinku sillä tavalla tehdä semmoista niinku mikroaltistumista tai sivistyksen ja innostuksen ja inspiraation niinku mikrodoussaamista jatkuvasti. Niinku silleen vähemmän tavoitteellisesti kuin ehkä ajatellaan. Ja laittaa itselleen semmoisia niinku suuntia, joita kohti haluaa kasvaa ja sitten tehdä siihen niinku vaan semmoisia niinku pieniä muutoksia arkeen, ehkä jotka, jotka vie sitä kohti. Mutta ehkä niinku yleisesti itsensä kehittäminen, niin ehkä mun vastaus on, jos, pitää, niinku jos pitäisi jotain sanoa suhteessa vallitsevaan kulttuuriin, niin sitten mä ehkä sanon, että ei sun tarvitse kehittää itseäsi, että sä oot ihan hyvä. Ja sitten, jos sulla on voimia ja kiinnostusta, niin sitten eti erilaisia tapoja inspiroitua jostain. Päin. Niin kuin, etteikö, ehkä se kysymys ei ole siitä, että sun pitäisi kehittyä, it, niin kuin, että se olisi joku vaatimus itsensä kehittämisestä, vaan se olisi niin kuin kannustin, että mä voin olla muitakin asioita, mitä mä oon nyt. Että se ei olisikaan itsensä kehittäminen, vaan se olisi niin kuin itsensä laajentaminen ja se lähtisi sisältäpäin, että haa, niin kuin mahdollisuudesta, että haa, mä voin nähdä. Niin kuin tosi paljon lisää asioita, ei siitä, että se vaatimus tulisi jotenkin ulkopuolelta, että sun pitää olla parempi. Jos pitäisi valita, kumpi katoaa maailmasta, musiikki vai elokuvat, niin kumman valitsisit? Just nyt tällä hetkellä tämä on helppo. Tällä hetkellä mä valitsisin, että elokuvat katoaisi maailmasta siksi, että mulla ei ole tällä hetkellä ollut, niin kuin moneen kuukauteen, mulla ei ole ollut jotenkin kiinnostusta tai mä en ole ollut, mä en ole niin kuin... Mä oon lukenut kirjoja ja mä oon kuunnellut musiikkia, mä oon katsonut YouTubea, mutta jostain syystä niin TV-sarjoihin ja elokuviin meneminen ei ole tällä hetkellä se juttu, mitä mä haluan tehdä. Mulla olisi ollut tänä vuonna enemmän aikaa tai viimeisen vuoden aikana enemmän kuin koskaan aikaa katsoa jotain TV-sarjoja, mutta mä oon katsonut ihan tosi vähän TV-sarjoja ja niin kuin, on tullut hirveästi uusia TV-sarjoja, mutta ne ei vaan jotenkin tällä hetkellä niin kuin inspiro, ne ei ole vaan tällä hetkellä mun juttu. Ja varmasti tulee aika, jolloin ne taas on. Ja sitten mä oon lähiaikoina katsonut jotakin elokuvia ja on ollut ihan kivaa. Mutta tällä hetkellä musiikki on vaan niinku merkittävästi isompi asia kuin elokuvat. Mm, nyt mä oon kuunnellut Sturg Sturgill Simpsonia. miten se sanotaan? Sanotaan suomalaistain Sturgill. Simpson. Öö, mä oon kuullut siltä nyt kolme ensimmäistä levyä ja se on kyllä tosi siisti muusikko. Mä löysin sen Post Malone Ghost Country. Suosittelen YouTubesta tällaista videoa kuin Post Malone Ghost Country, jos se esittää kaksi tosi siistiä country kappaletta, toinen, to, to, toinen niistä on Churchill Simpson country kappale. Öö, miksi keskiluokkainen maailmankuva dominoi kaikkea julkista keskustelua? Varmaan siksi, että julkista keskustelua tekee pääasiassa keskiluokkaiset ihmiset. Ehkä niin kuin, että toimittajat ovat keskiluokkaisia, päätoimittajat ovat keskiluokkaisia tai ylempää keskiluokkaa ja sitten joku demografia on keskiluokkainen ja sitten ollaan niin kuin turvallisuushakuisia ja varman päälle pelaavia. Mä olen keskiluokkainen. Ehkä keskiluokkaisuudesta seuraa se, niin kuin, että keskiluokkaisella, mun kaltaisella keskiluokkaisella ihmisellä on niin kuin, tilaa ja aikaa tehdä asioita. Ja sitten mä osallistun johonkin julkiseen keskusteluun tekemällä jotain keskusteluohjelmaa ja yksin höpinöitä YouTubeen. Niin... Hmm. Mutta miksi keskiluokkaisuus dominoi julkista keskustelua, niin varmaan sitten, jos yrittää etsiä muuta kautta siihen vastausta, niin varmaan se on niinku raukkamaisuus, arkuus. Mä yritän niinku aktiivisesti tässä ohjelmaa tehdessä tuoda vieraiden kautta ääniä julkiseen keskusteluun, joita mä en pysty esittämään ja joita mun mielestä on liian vähän mutta se ei ole aina helppoa ja se ei ole aina myöskään, niin kuin, että siihen, lisä, siihen niin kuin sisältyy välillä myös niin kuin riskejä tai jännittyvyyttä niin, kuin niin kuin liittyen omaan sivistymättömyyden niin kuin paljastamiseen tai omaan niin kuin paljastamiseen ja muuta, että se ei niin kuin aina ole helppoa ja mä en tiedä, jos mulla olisi julkisempi sisältömuoto, että mä olisin jossain kaupallisessa mediassa tai muuta, niin jännittäisinkö mä enemmän, olisiko se mun mielestä haastavampaa, mutta miksi keskiluokkainen maailmankuva dominoi kaikkea julkista keskustelua, varmaan se on sama syy kuin miksi myös niin kuin heteronormatiivinen keskustelu dominoi julkista keskustelua ja miksi jotenkin konservatiivinen ja kristillismoraalistinen keskustelu dominoi julkista keskustelua, niin se on vaan niin kuin turvallisuushakuisuus, mä ajattelen, että on niin kuin se, jos siihen voi löytää jonkun, niin raukkamaisuus ja turvallisuushakuisuus varmaan, mä ajattelen, että on niin kuin ne tärkeimmät ajatukset siihen. Sitten, mitä jos on ihastunut moneen ihmiseen yhtä aikaa, mutta ei halua polymeininkejä? Jos mä osaisin soittaa mandoliinia, niin sitten mä soittaisin nyt semmoisen mandoliin, tai ukuleleja, niin mä soittaisin semmosia nyt on valinnan aika, nyt on valinnan aika, tunnarin, mutta jos ei halua polymeininkejä, mutta on saman aikaan ihastunut moneen ihmiseen, niin sit kyllähän siinä on varmaan niinku semmoinen vetäytymisen ja itseensä menemisen hetki, että mikä mua kiinnostaa, mikä mua tekee onnelliseksi, mitkä on valintoja elämässä, jotka mä voin nähdä pitkällä juoksulla niin kuin valintoinen, valintoina, jossa mä kiitän itseäni. Öö. Yksi varmaan tärkeää, että jos tuollaisessa tilanteessa toi ihastunut moneen ihmiseen, mutta ei halua mitään polymeeninkiä, niin jos siellä esimerkiksi on joku suhde, joka on niin lainausmerkeissä pohjasuhde tai suhde tai ollut aikaisemmin ennen muuta ihastumista, tai vaikka suhde, johon liittyy esimerkiksi perhettä tai lapsia tai jotain, niin siis se tärkeä kysymys on varmaan niin tarkkailla sitä suhdetta, että tekikö se suhde onnelliseksi, tai oliko mä onnellinen siinä suhteessa ennen tätä ihastumista. Mm. Tämä ei varmaan ole hirveän niin voi olla vähän niin kuin unpopular opinion, mutta mun mielestä usein me vaalitaan jotenkin perheen käsitystä ja perheen muuttumattomuutta ja perheen absoluuttisuutta. Vähän liikaa. Jos ajatellaan sitä, että ihmisellä on vain yksi elämä, niin mä ajattelen kyllä, että siinä yhden elämän ajatuksessa on tärkeämpää nyky nykymaailmassa, kun perheen tehtävä ei ole enää. Niin kuin perheen funktio ei ole lap lasten niin kuin hengissä säilyminen niin kuin se aikaisemmin on ollut, että jos aikaisemmin vuosisatoja tai tuhansia sitten niin kuin miehen tehtävä on ollut metsästää ruokaa ja pitää sudet ulkona niin kuin kylästä, niin naisen tehtävä on ollut rintaruokkia ja tehdä ruokaa lapsille ja pitää niin kuin siitä huolta, niin kuin tämä ei enää pidä paikkaansa ja perheen funktio ei ole enää samanlainen, niin sitten jos mä ajatellaan, että on vain yksi elämä, niin se, että perhe pysyisi yhdessä, ei ole mun mielestä riittävän hyvä motivaatio siihen, että ihminen viettää elämänsä yhteydessä, joka ei tee sitä onnelliseksi tai jopa pahimmassa tapauksessa ahdistaa sitä tai se ei inspiroi sitä niin kuin nauttimaan elämästä tai kokemaan elämässä asioita tai se ei saa sitä ajattelemaan, että elämä on ihmeellistä ja ihanaa, vaan että se parisuudessa saa elämäntuntumaan velvollisuudelta tai siinä parisuhteessa ihminen joutuu varomaan itseään ja omaa tempera niin kuin persoonallisuuttaan ja piilottamaan tai demppaamaan omaa persoonallisuuttaan, niin mä oon niin sitä mieltä, että ihmisen MUN mielestä on tavoiteltavaa ja hienoa ja niin kuin kaikkien kannalta edullista, jos perhe onnistuu olemaan ihmisille tai se parisuhde, niin kuin vaikka elämän mittainen parisuhde onnistuu olemaan se, joka tuottaa ihmisille onnellisuutta. Ja totta kai mä ymmärrän, että siinä on vaihtelua. Mutta jos ihminen toteaa olevansa parisuhteessa, jossa se esimerkiksi ei uskalla tai osaa olla itsenään läsnä tai se joutuu pelkäämään itseään tai se huomaa rajoittavansa sitä puolisoaan tai tekevänsä sen puolison arjesta kapeampaa tai niin edelleen, mikä ikinä syy onkaan, niin mun mielestä se vanhankantainen ajatus siitä, että perhe on jotenkin semmoinen absoluuttinen kaiken mittari ja sitten ihmisten tehtävä vaan alistua sille niin kuin perheen niin kuin jatkumolle, niin musta tuntuu, että se ei ole niin kuin ehkä kenenkään perheenjäsenen etu vaikka se lyhyessä mittakaavassa voisikin olla esimerkiksi lasten etu, mutta että isossa kuvassa mä en usko, että näin on. Mm. Niin mitä jos on ihastunut moneen ihmiseen yhtä aikaa, mutta ei halua polymeininkeä, niin sit pitää varmaan päättää tai niinku kuunnella itseään ja selvittää, että missä se rakkaus lepää ja missä niinku, mikä polku tuntuu pitkässä. Öö, niin kuin aikajak pitkällä aikajaksolla tai isoissa niin kuin itselle elämässä tärkeissä asioissa niin kuin jotenkin turvallisemmalta tai soi sielussa kauniimmin. Ja sitten sen jälkeen, kun niitä valintoja on tehnyt tai jotenkin tuntuu itselleen selkeäksi, niin sitten tulee se seuraava vaihe, että miten sen asian voi hoitaa niin, että satuttaa mahdollisimman vähän ketään ja niin kuin hoitaa sen asian mahdollisimman hyvin. Öö. Vielä kun olet ottavassa rokotteen, millaisia unia näet, milloin se tulee? Vieläkö olen ottavassa rokotteen, olen kyllä heti kun, sitten, kun pääsee, mun perheessä on nyt ottanut kolme, on ensimmäisen rokotteen, isä ja äiti ikänsä puolesta ja sitten yksi sisarus kuuluu kakkosriskiryhmään, niin on Nimen perheessä on nyt kolme saanut rokotteen, mutta tota, joo, kyllä Otan rokotteen heti, kun sellaista annetaan. Millaisia unia näen? Nyt mä oon nähnyt aika paljon unia, johtuen siis varmasti pääasiassa siitä, että kun mä nyt oon ollut reilu kolme, kohta neljä kuukautta polttamatta pilveä, niin pilvihän vie yöunet tai siis mä oon lukenut tästä joskus aikoinaan, mutta että se menee jotenkin niin, että ihminen kyllä näkee unia pilves, tai polt, pilveä polttava, ihminen näkee kyllä unia, mutta että ne tapahtuu jollain sellaisella tasolla, että se ei pysty niin saat tuotua niitä valvetilaan. Ja sitten kun ihminen lopettaa pilven polton, niin sitten ne unet voi olla tosi niin kuin voimakkaita ja niin kuin silleen immersiivisiä, mulla ei välttämättä ollut voimakkaita ja immersiivisiä, mutta kyllä mä niin kuin lähes joka aamu nyt muistan, että haa, että aha, unessa oli tällainen asia, tällainen asia ja niin kuin, että yöllä on niin kuin tapahtunut tällaista, mutta mm, onko niissä mitään yhteistä tekijää niissä mun unessa, niin ei ehkä, mm. että jos kysytään millaisia unia sä näet, niin ei ole kyllä ehkä mitään semmoista, mitä mä voisin sanoa niistä jotenkin yleisesti. Että ne olisi jonkinlaisia. Mm, joo, ei. Milloin kuvajakso tulee? Mä luulen, että mä tarvin toisen läppärin. Tai että kun siis. Okei, se on vielä vähän niin kuin tekninen ongelma, että mä haluan tehdä se niin, että mulla on tähän, että mä saan rigattua tähän pöydän päälle toisen kameran osoittamaan alaspäin, että mä voin selata valokuvakirjoja siinä, ja sitten mulla on niin kuin pikku ruutu nurkassa, joka on niin kuin tämä kuva, ja sitten on toinen, joka on toi niin kuin kirjakuva. Mut joo, mun pitää vähän säätää sitä, en osaa sanoa milloin. Ähm. Asiat, joita ei voi sanoittaa, mitä ne on? Öö, toi on mun mielestä kiinnostava ja jossain määrin ytimessä oleva kysymys sillä tavalla, että vähän niin kuin ton kysymyksen vuoksi osittain mä oon kun tässä on tämä kielikosmos tietoisuus, niin se kielisana on tässä vähän niin kuin siksi. Mulle jonkinlainen kielihavahtuminen oli Arrival-elokuva joskus vuosia sitten. Ei välttämättä pelkästään se, mitä siinä elokuvassa puhuttiin tai esitettiin kielestä, mutta että minkälaisia ajatuksia ja minkälaisen prosessin mä itse aloitin, niin aloitin suhteessa kieleen ja kielen käsittelyyn. Ja semmoinen ajatus, mikä mulla on itsellä ollut niin kuin elämässä sen jälkeen ja mistä mä oon tykännyt tosi paljon, on se, että jokaisessa kohtaamisessa ihmiset synnyttää keskenään uuden kielen. Et esimerkiksi jos mä tapaisin nyt sinut kuulijani, niin sitten meidän synnyttämä kieli pohjautuisi vahvasti suomen kieleen, mutta meidän keskustellessa eri sanoille alkaisi ilme, niin kuin, muodostua niin kuin, monitasoisia merkityksiä tai että me puhuttaisiin jostakin asiasta ja me käytettäisiin jotain sanaa sen yhteydessä, niin se sana olisi ikuisesti meidän välisessä keskustelussa jotakin niin kuin uutta tai siihen liittyisi jotain muutakin asioita kuin pelkästään se suomen kielen niin sanakirjaselitys ja niin edelleen. Ja sitten mä oon tykännyt jotain niinku siitä ajatuksesta, että kun siinä Arrival-elokuvassa tulee avaruusolioita maahan, niin kielitieteilijä menee sinne selvittämään heiltä, miksi he ovat tulleet. Ja jotta se voi esittää sen kysymyksen, niin sen pitää rakentaa niinku jonkinlainen kielen ymmärrys alusta asti. Niin mä oon tykännyt tosi paljon siitä, että me. Kun me kohdataan toisia ihmisiä, niin me lähettäisiin alusta asti sen kielen kanssa, että me ei tehtäisi sillä tavalla niin oletuksia tai päätelmiä siitä, että kun hän sanoo noin, niin se tarkoittaa tätä asiaa, vaan me koko ajan suhtauduttaisiin siihen niin kuin uteliaisuudella ja mielenkiinnolla mutta, ja, että, että niin ja semmoisella ennakkoluulottomuudella, että asiat syntyy tässä niin meidän välissä. Mutta että asiat, joita ei voi sanoittaa, mitä ne on, niin ehkä se on yksi niistä syistä, miksi mä teen tätä keskusteluohjelmaa, että mä pyrin, että mä oon nyt pitänyt tosi paljon näistä vlogeista siinä, että kun ihmiset antaa mulle aiheita, joista mä puhun, niin silloin mä päädyn puhumaan asioista, joista mä en olisi välttämättä itse keksinyt koskaan puhua. Ja sitten mitä enemmän mä puhun, tai mitä enemmän me puhutaan, niin sitä enemmän me tullaan, niin vähän niin kuin siinä vanhassa Command Concord-tietokonepelissä, kun siellä oli se kartta siellä pohjalla, niin se kartta näkyy vain niiltä osin, jossa oli jo käyty, kaikki muu oli mustaa ja tyhjää. Niin tietyllä tavalla kielen kanssa me tehdään maailman kanssa koko ajan sitä samaa, että me puhutaan asioista, niin me niinku la, niinku shed light, me niinku osoitetaan valoa ja valaistaan alueita ja niinku laajennetaan sitä maailmankuvaa ja maailman näkymää koko ajan. Niin ne asiat, joille meillä ei ole sanoja, niin ne on varmaan niin tunteita ja tuntemuksia ja ounasteluja ja fiiliksiä ja ahdistusta ja innostusta ja onnea ja riemua ja surua ja niin suuttumusta ja raivoa. Ne on niin asioita meidän kehossa. jolle ei välttämättä ole niin kuin sanaa, mutta niille voi olla, melkein kaikille voi olla sanoja, niin kuin, että sitähän varmaan terapiaa on, että me saatetaan puhua tunti jostakin tunteesta, joka on tullut, niin ehkä sen niin kuin asia, että se on asia, jolle ei ole sanoja tai sille ei ole sanaa, mutta sille onkin tunnin verran sanoja, joka esittää puolet siitä asiasta tai mitä tahansa. Mutta joo, kyllä se kiinnostaa ja se myös kiehtoo ja inspiroi tosi paljon, että me voidaan olla varmoja, että meidän elämässä on valtavasti asioita, joilla me ei tulla koskaan löytämäänkään niitä sanoja. Ja vähän sama kuin siinä alussa, kun mä puhuin siitä, että mikä viehättää ihmisessä, niin jos siitä ihmisestä kumpuaa energiaa ja semmoista niin kuin sisäistä maailmaa, josta sä voit olla varma, että se kaikki ei voi koskaan tulla edes sanoitetuksi, niin ehkä se sama kiehtoo myös elämässä ja maailmassa. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos. Ensi kertaa. Moi.